Ja onko Julle valmiina? Julle on siis Roihun elämysjohtaja. Jullella on sukunimi, mitä mä en osaa lausua. Hän sanoo sen itse tosi jotenkin näin. Mutta joka tapauksessa, aloitatko sä ensimmäisenä? Meillä on päivän ohjelmaan tuolla takana, sen mukaan mennään. Julle kertoo ensin Roihusta ja tavoitteista. Joo, jos ette halua katsoa mua, niin voitte katsoa sitä tausta lakanaa tuolla. Hei, ihan mahtavaa olette täällä. Tervetuloa Roihun markkinointiakatemian kick-offiin. Huikein hienoa. Mä olen Julius Julle Uffersakti ja mä olen siis Roihun elämysjohtaja. Ja kun Roihun organisaatio menee sillä lailla, että meillä on leiri- ja projektijohtajat, sitten meillä on johto, niin kuin, tavallaan leiritoimikunta, joka on ikään kuin hallitus, niin sitten mä olen yksi osa sitä, ja sitten meillä on elämys, ja tämä viestintämarkkinointi nyt sitten kuuluu siihen elämyksen osa-alueeseen. Ja tosi hienoa, että täällä paikalla tulemassa mukaan kaikki Roihuun. Se, mitä mä nyt ajattelin tässä ihan lyhyen hissipuheenvuoron tehdä, niin on kertoa, että mikä tämä Roihu nyt sitten oikeastaan on. Roihu on Finjamboree, ja partiolaisilla on aina tapana järjestää 6 vuoden välein tämmöisiä huikein suuria leirispektaakkelikokonaisuuksia. Ja nyt sitten ensi vuonna tulee taas ajankohtaiseksi pitää Finjamboree eli suurleiri, mutta meille ei riittänyt se pelkkä yksi iso partioleiri keskellä metsää, vaan me päätettiin, että nyt lähdetään tekemään koko vuoden kestävä partioelämys. Ja laajennettiin se koko vuoden kestäväksi projektiksi, johon sisältyy sitten vaikka mitä sisältöjä ja tapahtumia ja ominaisuuksia ja kaikkea, mitä se sitten sisältäänkään, kaikkea me ei vielä tiedetäkään. Partio on tunnettu tavoitteellisuudestaan, ja Partiohan on vapaaehtoisjärjestö ja kasvatusjärjestö, ja myös tälläkin projektilla on sitten tavoitteita, ja ne tavoitteet näkyy tässä. On elämyksellisiä niin kuin on osa-alueita, elämys, yhteistyö, kasvatus ja Partion strategia, ja mä nyt avaan teille hyvin lyhyesti, että mitä nämä tavoitteet on tässä Roihussa. Roihun tehtävänä on kasvattaa tekijöitään ja kehittää tekijöitään sekä niitä, jotka tulevat partiokentän sisältä, että heitä, jotka tulevat partiokentän ulkopuolelta mukaan siihen partioon. Kasvattaa ihmisinä, kasvattaa johtajina, kasvattaa ja kehittyä siinä pestissä, mikä sitten kelläkin on. Kehittää sitä omaa osaamista ja ammattitaitoa sekä kehittyä ihmisenä. Elämyksen tavoite tässä kokonaisprojektissa on kehittää partion sisäistä ja ulkoista kuvaa. Meidän tavoite on se, että partiosta tulee Suomen suosituin ja mahtavin nuorten harrastus. Se on partion yleinen tavoite ja nyt tämä Roihu on hirvittävän tärkeä työkalu tässä tavoitteen saavuttamisessa. Me halutaan, että Roihusta tulee elämyksellinen kokonaisuus ja puhutaankin partioelämyksestä. Ja se koko vuosi sisältää niitä elämyksellisiä juttuja. Ja nyt tämä markkinointiviestintä kuuluu sitten tähän elämyskokonaisuuteen, on erittäin olennainen osa. Me ollaan tuotu myös tähän projektiin tämän elämyksen kautta niin sanottu muotoiluajattelu ja muotoilu ja luovuus ylipäätään tähän niin kuin partioprojektin tekemiseen ja se eteenpäin viemiseen. Ja ajatellaan, että me tarvitaan uudenlaista tapaa tehdä partiota ja vapaaehtoistyötä, jotta me tehdään siitä kaikkia kiinnostavaa ja sitä myötä sitten partiosta nuorten harrastus. Meillä on tavoitteena, että me rakennetaan yhteistyötä partion sisällä sekä partion sisäisten tekijöiden kesken, että myös sitten partiosta ulospäin ja muiden kuin partioorganisaatioiden tai partiolaisten kesken. Partio haluaa verkottua, partio haluaa laajentaa sitä omaa kenttäänsä ja tehdä yhteistyötä sekä eri tahojen että ihmisten kanssa. Ja tämä Roihu on yksi hyvä käytännön työkalu siinä, että me tehdään sitten eri järjestöjen ja yritysten ja monien muiden kanssa sitä yhteistyötä. Meillä on myös tarkoitus ja halu Roihun avulla kehittää avoimuutta. Me halutaan tehdä kansainvälistä partioelämysprojektia. Me halutaan tuoda eri kohderyhmät, sidosryhmät ja erityisryhmät mukaan siihen partioon ja tällä tavalla luoda sitä kokonaisuutta. Ja totta kai Roihun tehtävänä myös tukea partion strategiaa. Partiolla on oma strategiansa siitä, että mihin partion halutaan kehittyvän, mihin suuntaan mitkä meidän tavoitteet on. Ja siihen tavoitteeseen kuuluu muun muassa se, että ollaan Suomen kiinnostavin ja suosituin nuorten harrastus. Ja tällä Roihulla me nyt yritetään saavuttaa se tavoite ja edelleen siinä se markkinointi ja viestintä on erittäin tärkeä työ. Me viestitään, että mitä se partio oikeasti on.
Koska kun mennään tuonne kadulle kysymään, että mitä partiosta tulee mieleen, niin aika monelle sitä tulee mieleen sitä solmujen tekemistä tai nuotion äärellä olemista tai metsässä vaeltamista, jotka toki on osa partiota, ja ne on tärkeä osa partiota, mutta ne ei todellakaan ole sitä partiota kokonaisuudessaan, mitä partio tänä päivänä on. Vaan partio on, tulette huomaamaan, kuinka siisti ja hieno harrastus on, kuinka se kasvattaa, kehittää ja opettaa. Ja se on ennen kaikkea myös elämäntapa, eikä pelkkä harrastus. Siinä ne siis on tämän projektin tavoitteet, ja niihin lähdetään nyt sitten Roihun avulla tähtäämään ja niitä toteuttamaan ja tekemään partiosta entistä kiinnostavampaa harrastusta, elämäntapaa ja ennen kaikkea kertoa siitä, että mitä se partio oikeasti on. Mitä me täällä tehdään ja kuinka hauskaa meillä täällä on. Roihu on, mä en voi ehkä kertoa tai niin kuin toistaa sitä tarpeeksi paljon, että kuinka hienoa, mahtavaa ja siistiä projektia me ollaan tekemässä, mutta projektille on asettanut myös tavoitteet tosi korkealle. Me tavoitellaan 15 000 osallistujaa siihen itse leirille ensi vuoden heinäkuussa. Se on aika huikea määrä partiolaisia samalla metsäpläntillä. Ei nyt ehkä ihan samoissa teltoissa, mutta kuitenkin teltoissa nukkumassa. Mutta joka tapauksessa siitä kertoo myös se, että me halutaan koko vuonna tarjota kaikille partiolaisille, meitä on kuitenkin aika monta 10 000 tässä maassa, joka ikiselle se oma roihukokemus. Me yritetään laittaa uusi standardi sille, minkälaista on vapaaehtoiskentän viestiminen. Ja Roihun avulla me laitetaan se käsitys siitä, miten hyvää se on, niin ihan uudelle tasolle. Ja sen takia te olette täällä tänään, ja sen takia me halutaan teidät kaikki mukaan. Joten ihan loistava kun olette. Ja nyt sitten päästään tämän mun pitkähkön hissimatkani jälkeen. Niin sitten kiitos. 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 Yvälle. Mä laitan täältä nyt paperit ja kynät kiertämään, niin voitte ottaa tätä. Jokainen siitä merkintöjä ja muistiinpanoja varten. Eli tervetuloa meidänkin puolesta. Mun nimi on Pia-Rita ja mä oon tässä projektissa toisen markkinointijohtaja. Vielä päässyt paikalle, toivottavasti tulee tuossa hetken päästä. Ja sitten tässä on vieressäni on Jutta, joka on meidän viestintäjohtaja. Ja me 3 johtajaa koko ajan tässä niin kuin tiiviisti yhteistyötä. Me ollaan Iidan kanssa oltu mukana viime vuoden lopulta lähtien tässä projektissa ja Jutta on ollut jo kauemmin. Ja nyt ollaan siinä pisteessä, että kaivataan vähän enemmän jengiä meidän mukaan. Eli sen takia ollaan kutsuttu kaikki teidät tänne ja toivottavasti saadaan mahdollisimman moni teistä mukaan. Niin tosiaan, mä oon Jutta Huovinen ja tämän projektin viestintäjohtaja on ollut viime syksystä asti mukana ja on siis Kajaanista kotoisin, mutta täällä Helsingissä on Rantasipeissä on nykyinen lippukuntani. Ja mikä mahtavinta, meidän markkinointijohtajat on tulleet partion ulkopuolelta. Pienet silmät. Rohkea veto. Kyllä. Joo. Mennäänkö suoraan? Mennään eteenpäin. Eli kick-offissa ollaan ja me ollaan tässä vähän niin kuin ollaan tehty noita suunnitelmia ja tosiaan todettu, että meidän kädet ei riitä alkuunsakaan ja mietittiin tuossa, että minkälaista porukkaa me tarvittaisiin tähän mukaan. Voit laittaa pari. Eli oikeastaan niin kuin, ketä me etsimme. Eli tässä seuraavalla kalvolla on vähän tuommoisia sanoja mietitty. Mitkä voisi olla sellaisia ominaisuuksia, mitä kaivattaisiin meidän tiimiin. Ollaan vähän mietitty, että näistä olisi hyötyä. Ja jos jokainen sieltä omasta paperistaan vähän merkkailisi, että mitkä voisi olla niitä piirteitä tai juttuja, missä itse kokee, että haluaisi kehittyä tai mitä itsellään mahdollisesti on tai mitä haluaisi päästä tekemään, niin voidaan niistä sitten keskustella tilaisuuden päätteeksi jokaisen kanssa. Eli tämmöistä porukkaa ainakin kaivataan. Siellä on tapahtumavelhoa ja video-osaajaa ja kaikenlaista kielineroa ja taituria sun muuta. Mutta sitten tämän lisäksi on paljon sellaisia ominaisuuksia ja sellaisia taitoja, mitä me ei olla osattu edes ajatellakaan, että me vielä tarvitaan. Eli jos teillä on mielessä joku juttu, mitä te ajattelette, että vitsi, nyt olisi siisti päästä tähän
projektiin liittyen tekemään jotain markkinointiin tai viestintään liittyvää, niin kertokaa ne kaikki sitten meille, koska todennäköisesti sieltä just jotain sellaista tekemistä löytyy. Joo, sitten mä voisin kertoa vähän tosta, eli en tiedä miten tuttuja tämmöisten niin partioprojektejen organisaatiot välttämättä teille on, niin näytän vähän. Eli meillä on tosiaan tällä hetkellä markkinoinnissa ja viestinnässä me 3, jotka johdetaan tätä poppoota, ja sitten meillä on 1 markkinointipäällikkö täällä. Moikka. Ja siinäpä se sitten alkaa melkein ollakin. Pari muutakin päällikköä on, jotka ei päässyt tänään paikalle. Mutta tosiaan sen alle me kootaan päällikkötaso täällä, jotka kerää sitten alleen omia tiimejä. Sitten on olemassa myös tämä mestaritaso, kun mennään alaspäin tässä organisaatiossa. Ja sitten meillä on täällä tämmöisiä kädet saveen henkisiä tyyppejä, jotka pääsee sitten ihan tosissaan vaan niinku tekemään, eikä tarvitse ottaa vastuuta omista alaisista tai muuta. Mutta sitten täällä on myös se mahdollisuus päästä kehittymään myös niissä johtajuustaidoissa, koska yksi meidän tavoitteista on kehittää tekijöitään, niin täältä voi niinku valita vähän oman näköisensä palikan sitten, mikä tuntuu hyvältä. No joo. Joo, me ollaan sitten tälleen niinku vähän alustavasti tehty jo jonkinnäköisiä aikatauluja ja mietintöjä, että miten tämä homma lähtee sitten tämän jälkeen tästä rullaamaan, kun saadaan jengiä hirveästi mukaan ja innostumaan tästä tekemisestä. Me ollaan löyty lukkoon jo seminaariviikonloput. Me pidetään 4 seminaaria koko markkinointiviestintäporukalla ihan sieltä tekijätasosta johtajia asti. Tuolla on päivämäärät, voitte laittaa jo kalenteriin. Sitten päällikköillat, joita pidetään kerran kuukaudessa, joissa kokoontuu päällikkötaso plus me. Se on kuukauden 3. torstai kello 19. Tämmöinen niin helposti muistettava juttu. Ja sitten sitä mukaan, kun päälliköt pestää omia tiimejään, tiimit kokoontuu niin kuin hyvältä tuntuu. Ja sitten syksyllä katsotaan taas vähän uudestaan tätä, että onko tämä ollut toimiva kuvio ja pitäisikö jotain muuttaa ja näin poispäin. No niin. Sitten tässä on meidän hyvin ehkä sekavankin näköinen aikataulu. Nyt ollaan jossain täällä. Ja täällä on laiteltu vähän tällaisia erinäköisiä tapahtumia, kuten ensimmäinen budjetti näköjään vahvistetaan tuolla tänä keväänä, jotka välttämättä nyt liity ihan hirveästi tähän. Mutta ensimmäinen tosi iso juttu meillä tulee olemaan tuolla syksyllä on tuommoinen Johtaja tule-tapahtuma, joka on koko Suomen johtajistolle tarkoitettu partiofestari viikonloppu, joka järjestetään Evolla, joka on se sama paikka siis, missä tulee olemaan tämä meidän suurleiri sitten kesällä 2016. Ja joka tulee olemaan meille niin kuin tosi iso semmoinen startti koko roihuvuodelle, vaikka se onkin jo elokuussa. Eli siitä lähtee oikeastaan markkinointi niin kuin täysillä rullaamaan. Se on semmoinen lanseeraustilaisuus ja siitä sitten. Joo, siihen asti on aikaa miettiä, että mitä tehtäisiin. Sitten täällä on yksi tosi tärkeä rajapyykki on 1.11., kun meillä aukeaa ilmoittautuminen sinne kesän leirille. Silloin on aika kova rummutus päälle. Ja sitten alkaa se roihuvuosi, jonka aika keväällä on kipinöitä. Siellä on kaikennäköisiä sudenpentukisoja ja kaikkea muuta kivoja palvelutempauksia, joiden markkinoinnista ja viestinnästä me vastataan myös. Eli ei pelkästään sen leirin, vaan myös niiden kipinöiden. Sitten ensi vuonna on partioviikko muuttunut roihuviikoksi. Eli partioviikkoahan vietetään tuossa kohta, milloin se on viikon 2 päästä, huhtikuun lopussa. Niin ensi vuonna vietetään sitten roihuviikkoa, joka tulee olemaan siis aivan roihun näköinen, johon meillä tulee tosi kova panostus. Ja se toteutetaan sitten yhdessä tuon pysyvän organisaation eli Suomen partiolaisten kanssa. Sitten täällä on se leiri. Sen kaikki rakennusleirit ja purut ja muut. Sinne tällä hetkellä
ei ole rekrytoitu vielä ensimmäistäkään ihmistä, joka varsinaisesti tekisi sitä leiriä meidän porukassa. Mutta esimerkiksi meille tulee leirilehti, leiriradio, kaikkea muuta tosi siistiä, niin myös te voitte tulla tekemään niitä. Sitten leirin jälkeen ei vaivuta synkkyyteen, vaan sitten kokoonnutaan vielä yhdessä hiilloksille. Ja Roihu-vuosi päättyy 2016 31.12. Voidaan pitää jotkut uuden vuoden bileet sitten vielä yhdessä. Semmoista. Oliko meillä muuta? Ei ollut muuta. Me päästetään Katleena kertomaan teille enemmän vielä sitten, mikä tämä Roihu Akatemia-ajatus on ja mitä siihen liittyy. Yes. Hei, kiitokset. Joo, mä olen tällä välin, sen jälkeen kun me keksittiin pistää pystyyn tämä Roihu Akatemian kick-off-tilaisuus, niin mä olen tällä välin nyt sitten pestautunut Roihu Akatemian vetäjäksi. Eli mun vastuulla on kouluttaminen. Niin, rehtorina kuulostaa hienolta. Kaipaan myös titteliä ylijumala. Se on sellainen, mitä mä haluaisin kovasti. Mutta käytännössä menee siis niin, että Tiia ja Jutta ja Iida, joka nyt vielä on poissa, niin he pestaa teidät. Ja tämä on vapaaehtoisduunia. Tämä on sitä, me kaikki tehdään tätä ilmaiseksi. Tästä ei ikävä kyllä makseta mitään. Korvauksia maksetaan, jos reissukuluja ja tällaisia. Mutta ilmaiseksi tehdään tätä yhteisen hyvän eteen. Ja te hoidatte pestaamisen. Eli te hoidatte siis Tiian ja Iidan ja Jutan kanssa sen, että mikä on kunkin työnkuva. Sitä ei tarvitse nyt tänään päättää, eikä sitä voi päättää tänään. Mutta tässä kun näette vähän, minkälaisia nämä työnkuvat on ja siellä paperissa vähän hahmotelmaa, niin voitte merkata, että mistä olette kiinnostuneita. Ja me ei vielä tiedetä ihan tarkkaan määrää, ketkä pääsee. Nythän tässä meitä on läsnä semmoinen vähän reilu 20, mutta etänä on, pitää varmaan vilkuttaa, Lappeenrannan yliopistossa on jonkin verran ihmisiä katsomassa sitä etänä ja aika moni muukin on ilmoittautunut katsomaan sitä etänä. Et me tällä hetkellä tiedetään, että tästä hommasta on kiinnostunut semmoiset 60-70 ihmistä. Ja meille ei ehkä ihan ole välttämättä, mä en tiedä, mutta luulen, että meillä ei välttämättä ole ihan 60-70 pestejä. Mutta jos olette yhä tämän tapahtuman jälkeen kiinnostuneita, niin sitten juttelette heidän kanssaan. Ja mä taas Markkinointiakatemiassa, Roihun Markkinointiakatemiassa, niin me vastataan siitä, että me koulutetaan ihmiset ja tuetaan sitä ja tarjotaan koulutusta niihin töihin, mitä muut tarjoaa. Eli me järjestetään ihan sitten leirilehteen toimittajakoulutusta, leiriradioon myöskin radiotoimittajakoulutusta, me järjestetään markkinoinnin ja viestinnän tukea, osaamista, kaikkea. Ja tämä on nyt ikään kuin itse asiassa meidän vähän niin kuin laatunäyte, eli kun 3 Emma aloittaa, Emma on siis täällä, ja Jarkko sitten 15.30, Jarkko on siellä takana, ja minä kello 16. Tämä on itse asiassa meidän ensimmäinen laatunäyte. Tämä on 1,5 tunnin koulutus, ja tämän tyyppisiä ne tulee olemaan ne Markkinointiakatemian koulutukset. Ja koulutukset on tietenkin teille ilmaisia, ja te maksatte ne selkänahallanne, eli työllä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me tehdään aivan törkeän upeata markkinointia ja viestintää ennen Roihua. Ja otetaan ihan nopea gallup. Mä tiedän nyt, kuinka monella on partiotaustaa. Mä teen tähän nyt 3-portaisen askeleen. Eli mä kohta otan äänestykset viittaamalla. Mutta tähän paikkaan vaiheeseen 1 kuuluvat ne ihmiset, joilla ei ole mitään partiotaustaa, tai ehkä nyt on lapsena vähän käynyt partiossa, mutta kuitenkin siis partio-untuvikko on tässä, vaihe 1. Sitten vaihe 2 on semmoinen, että on nuorena ollut aika aktiivinenkin, nyt ei ole enää muutamaan vuoteen tehnyt partioa. Ja tässä on sitten nykyäänkin aktiivipartiolainen. Nyt mä haluan katsoa, ollaanko me siis niin 1, 2, 3 täällä läsnä. Eli käsi ylös, ketkä kuuluu tähän ruutuun. Ikinä ollut partiossa. Jarkko Kivitä, kyllä. Loistavaa. Aivan mahtavaa. Ja sitten 2 on tämmöinen, että nuorena olin, mutta nyt en enää ole juurikaan. Jes, teitä on pari. Ja sitten 3, joo. Ja sitten aktiivipartiolaisia on tässä noin puolet. Jes. Ja sille ei ole tosiaan väliä, mikä on tausta. Kaikki, teillä on sellainen niin laatumääritelmä, että huonot, parhaat. Mutta enemmän vaan, että mä tiedän, miten mä alustan tätä asiaa. Mutta joo, selkänahasta me kaikki tää työllä me maksetaan. Ja mun tavoitteena on saada Roihu Akatemiaan kouluttajiksi sekä partiolaisia että partion ulkopuolisia tahoja, mutta niin kovia nimiä, että jos joku teistä, mä katsoin, että aika moni on itse asiassa vielä opiskelija, niin mä väitän, että meidän Roihun Markkinointiakatemiassa on kovempia nimiä kuin mitä moni AMK pystyy tarjoamaan kurssittamista tai koulutusta. Ja mulla on aika hyvät kontaktit, että aion tähän sitten ammattitoimittajia ja muita pakottaa asiakkaitani ilmaiseksi kouluttamaan meitä Roihun markkinointi- ja viestintäväkeä, eli Markom
väkeä. Hei, sen verran vielä ennen kuin mennään varsinaiseen päivän ohjelmaan, niin saa esittää missä tahansa kohtaa kysymyksiä, saa tarkentaa ja kiljasta. Et ei ole tavoitteena se, että te olette nyt hiljaa seuraavat 2 tuntia mietitte, että miksi minä olen täällä, miksi minua kiusataan, vaan että pidetään päivä tosi keskustelevana avoimena ja tavoitteena on se, että meistä olisi mahdollisimman iso hyöty teille jo nyt. Ja mitähän mä uskallan sanoa rekrytoinnista? Varmaan ensimmäistä alkaa nyt saman tieneksi niin, mutta sitten esimerkiksi varmaan Leiri-lehden toimittajia ei ehkä ihan vielä tarvitse. Niin, varmaan voidaan käydä keskustelujakin, mutta ehkä tekeminen alkaa sitten pikkasen myöhemmin. Just näin. Ja mä luulen, että semmoinenkin tuplapesti onnistuu esimerkiksi, että jos ottaa jotain esimerkiksi tämmöistä niin tapahtumamarkkinointipestiä ja sitten jatkaa vaikka Leirillä radiotoimittajana. Sehän on täysin mahdollista, ne ei ole mitenkään päällekkäiset, ne menee aikajanalla peräkkäin. Mutta nopea tausta siis Suomen partiolaisten Finjamboreista eli suurleireistä. Niin tässä Julle jo sanoikin, että noin 6 vuoden välein järjestetään. Niin edellinen leiri oli Evolla, meillä Evo on meidän vakioleiripaikka Hämeenlinnan kupeessa. Niin Evolla oli Kilke 2010, jossa oli noin 10 000 osallistujaa. 10 000 ihmistä 2010. Ja Roihun tavoite on 15 000. Ja tämä on markkinoinnin ja viestinnän harteilla. Meidän pitää saada 15 000 ihmistä. Ja nyt mä sanon suoraan mun henkilökohtaisen tavoitteen, nyt tämä menee nauhalle ja joka paikkaan, kaikki todistaa. Mutta jos me tehdään ihan törkeen hyvää työtä, me saadaan sinne semmoinen luku, mitä alkaisi 2. Ja musta olisi aivan sikamakee nähdä leirin johtajien naamat siinä kohtaa, kun on silleen, voi perkele, mihin me laitetaan nämä ihmiset. Mutta se on mun tavoite. Ja se tehdään nimenomaan todella hyvällä markkinoinnilla ja viestinnällä. Tässä on meillä on nyt kädessä ihan loistava lauma ammattilaisia ja koko ajan kehitetään itseämme lisää. Me pystytään tekemään makeita juttuja. Ja tähän kuvioon, mitä kaikkea, taivas on rajana. Tämä sisältää sosiaalisen median markkinointia, tapahtumamarkkinointia, video, kuvaa, ääntä, tekstiä. Ihan kaikkea. Ja meillä on jo aika upea graafikkoporukka, aika makeita jälkeen tehnyt Roihun logon kanssa. Ja jos olette Roihun sivuilla käyneet, niin on tosi hyvän näköiset. Me tarvitaan vain nyt enemmän käsiä. Me saadaan tästä kaikkia. Voidaan ottaa vähän kunniaa tuonne takariviin Virpille. Kuka? Oi! Oletko sä tehnyt sen logon? Hei. Vau. Se on todella hyvä erinomainen logo. Ja me tarvitaan tosiaan sekä partiolaisia että ei-partiolaisia. Ja mun mielestä nimenomaan ei-partiolaista on tosi tärkeää, koska Roihun tavoitteena on tavoittaa muitakin nuoria kuin vain partiolaisia. Me halutaan, ja kenenkään ei teidän eikä niiden muiden ei-partiolaisten ei ole pakko tulla partion jäseneksi. Sehän on jokaisen oma valinta. Tykkääkö tästä harrastuksesta niin, että haluaa jatkaa? Se on ihan oma asia. Mutta me halutaan tähän ei-partiolaisten näkökulmaa, että me osattaisiin tehdä sellaista viestintää, mikä aukeaa muillekin kuin meille, jotka ollaan kasvattu täällä partiosiilossa sisällä tosi jäykästi ja onnettomasti. Mulla ei ole sen enempää. Onko kellään mitään kysyttävää tai tarkennettavaa? Opintopisteistä ja No hei, joo hei, hyvä. Ja vielä joku hauska leikki, koska pitää olla vielä 5 minuuttia. Okei, en mä tarvitse vielä 5 minuuttia, joten me otamme hauska leikki. Joo hei, otetaan tämä. Työtodistuksen kirjoittavat siis ne, jotka teidät on testanneet, eli Iida ja Tiia ja Jutta. Ja työtodistukset kerrotaan, arvioidaan se tuntimäärä, kuvataan se projekti, eli se on aika validia kamaa, jos hakee alan töitä. Et se ei ole mikään semmoinen, että olen leikittänyt pikkupartiolaisia 3 tuntia sateessa, vaan oikeasti siellä on aika isoja juttuja, mitä me tehdään. Ja me pystytään kuvaamaan kaikki tulokset. Sehän on mahtavaa markkinoinnissa ja viestinnässä, että pystytään kuvaamaan tulokset. Me pystytään selittämään, että tähän tapahtumaan tuli 1500 ihmistä. Ja tämän viestin näki 3000 jakoi Facebookissa ja 5000 Twitterissä. Niin nämä kaikki dokumentoidaan sitten, että me saadaan tosi hyvät työtodistukset teille. Ja mä taas Markkinointiakatemian puolelta vastaan sitten tästä opintopistekuviosta. Ja mä en ole vielä yhtään selvillä, koska mä oon eilen tähän testautunut, että mitä se oikein tarkoittaa. Mutta meillä on siis Roihu koko tässä valtavassa spektaakkelissa on olemassa Roihu-akatemia. Eli Markkinointiakatemia on vain osa Roihu-akatemiaa. Siellä on muutakin sellaista, ihmiset opiskelee eri asioita. Siis meillähän tulee opintopisteitä joillekin, jotka vetää putkeen. He vetää siis vesilinjaa. Ja ne saa sitä opintopisteitä heidän putkiasensa ja tutkintoonsa. Et nyt on vedetty vesilinjaa, tehty 10 opintopisteen työharjoittelu. Eli se Roihu Akatemia kouluttaa valtavan määrän nuoria eri aloilta
tekemään omaa juttuansa. Ja markkinointiakatemia on vain pala Roihu-akatemiaa, missä taas koulutetaan viestintää ja markkinointia. Ja meillä on itse asiassa ensi viikolla palaveri, missä selviää tarkemmin näitä. Me saadaan oppilaitoksia tähän ilmeisesti mukaan. Niin pystytään sitten, parasta olisi, että me saada sellaisia opintopisteitä, joita te pystyy sitten hyödyntämään omissa opinnoissa viemään. Pystyy sitten korvaamaan jotain, jos joku on opiskelija tai lähtee opiskelemaan. Niin se olisi tietty hieno homma. Mutta siitä me ei vielä tarkkaan tiedetä, miten se tulee tapahtumaan. Mutta kyllä me se asia selvittää. Työtodistukset on ainakin varmasti luottavissa. Ja vähintään sen verran opintopisteistä, että pystytään kirjoittamaan kunnon suosituskirjeet. Ja se työmäärä kuvataan, että mitä se on. Mitä te olette tehneet, mitä se suurin piirtein vastaa opinnoissa. Ja sitten pitää ehkä kertoa, millä mä saan Jarkon tänne houkuteltua. Jarkko on siis Dinglestä. Dingle on, mitä sanoisit, Suomen johtava sosiaalisen median... Sosiaalisen liiketoiminnan. Kyllä, sosiaalisen liiketoiminnan koulutus- ja konsulttiyritys, voisiko näin sanoa. Ja sä et ole partiolainen ollenkaan, mutta kun mä lupasin, että täältä löytyy niin törkeen hyviä tyyppejä, joita saa rekrytoitua Dinglelle tällä välin, koska onko tämä nytkin 3 paikkaa auki? Ja 3, 4, joo. Niin. Tulee niinku viikkotahtiin tätä, että se on niinku, ei ehditä edes rekrytoimaan, silloin on aika nopea keikkaus voisi olla hyvä. Niin. Siksi mä oon täällä. Joo, juuri näin. Työhaastatteluja. Kyllä, joo. Ja Emmalla on sama agenda avauksella. Emman avauksesta kertoo kohta enemmän itsestään, niin avauksella on sama juttu. Tarvitaan tekijöitä, ei ole edes aikaa rekrytoida ja tarvitaan hyviä tyyppejä. Niin tämä on toivottavasti monelle Roihu-akatemia, nimenomaan markkinointiakatemia on porras työelämään tai mihin tahansa, johonkin sivutoiminimellä tehtyyn pieneen projektiin tai asiakasyhteydenpitoon tai mihin tahansa. Me toivotaan, että meistä on hyötyä. Ja sen takia täällä on nyt sitten Dingle ja Avaus, ja mä haluan saada muitakin yrityksiä mukaan vielä tähän kouluttamaan meitä ilmaiseksi, koska mehän olemme heille lihaa. He haluavat työntekijöitä ja me olemme varmasti valmiita tekemään hommia. Niin tällainen agenda meillä on sitten vielä. Kellekään ei ikävä kuulla, siis nyt kun me sovitaan testeistä, niin kellekään niin allekirjoitetaan, että saat duunia seuraavan 1,5 vuoden aikana. Mutta siis hyvät mahkut on, koska tässä pystyy näyttämään oma osaamisensa ja me ammattilaisetkin pystytään, niin kuin mä pystyn suosittelemaan Jarkolle eri tilanteisiin sopivia nimiä. Tällainen on kuvio. Mutta onko Emman esitys valmis? Se on valmis, se just valmistui. Mieletöntä. Tämä on pieni riski, että täällä ehkä joku... No, mutta ei se mitään. Hei, koska mä kaadoin jo mikrofonin, jotta ei täällä ole enää mitään väliä, mitä sä teet. Kaikki on kokeiltu. Sitten muuten tässä vaiheessa vielä, kun Emma laittaa konettansa, niin tämä on sellainen hassu rakennus, että meillä on tässä kerroksessa vain yksi vessa. Eli pidetään varmaan, eikö Emma ja Jarkko välillä pidetään varmaan pieni tauko. Niin yksi vessa on tuolla, kun menee niin kuin suoraan läpi käytävän perälle ja vasemmalle. Siellä on yksi vessa. Mutta tuosta kun menee portaat alas, niin sieltä löytyy 3 lisää. Meillä on partiossa monta vessaa. Niin tiedoksen, ettei kaikki sitten rauhalla me jonottaa sitten yhteen. Alakerrassa on 3 lisää. Onko tässä nyt kenties joku pikkakakkoja, mitä mä saan? Joo, älä tuu tähän, koska tää on se live-striimaus. Sun pitää mennä tonne. Sori. Oli. Loistavaa. Hei vaan kaikille. Tosi kiva nähdä teitä näin monta täällä. Mä luin myös ne hakemus, tai se, että siinä oli täytetty, niin upean näköistä ja kuulosta porukkaa. Tosi hauska olla täällä. Mä astun kyllä käydä tuonne tästä. Mulla on 0,5 tuntia, eikö ole näin? Joo. Huom. Yes. Mä ajattelin puhua tämmöisestä teemasta kuin kasvuhakkerointi. Kuinka monella tää on tuttu sanana? Kukaan teistä kuullut ennen? 3 ja 1 on viimeistä. Hyvä. No, tää on tosi hyvä juttu, koska se tarkoittaa, että ehkä on teille myös relevanttia, mitä aion kertoa. Ensin ajattelin kertoa vähän itsestäni avauksesta, koska niin kuin sanoin, tai niin kuin Katriana jo sanoi, niin kasvetaan nopeasti ja olen myös kiinnostunut teistä. Sitten mä ajattelin kertoa vähän kasvuhakkeroinnista, tai itse asiassa ensin markkinoinnin muutoksesta ja sitten kasvuhakkeroinnista, mitä se käytännössä on esimerkiksi meillä, kun on töissä.
ja myös erittäin tyypillisesti partioprojekteissa ja muissa vapaaehtoispesteissä. Kysyttiin jo, että kuinka moni on partiolainen. Kuinka moni teistä on tehnyt töitä markkinointitehtävissä? Kuinka moni teistä on niin kuin, kokoaikaisesti töissä markkinointitehtävissä? Yes. Ja kuinka moni opiskelee jotain siihen liittyen? Ja kuinka moni haluaa töihin markkinointialalle? Hienoa. Hyvä. Se on tosi mun mielestä mielenkiintoinen juttu, koska jos katsoo nyt niin kuin työttömyystilastoja, varsinkin niin kuin akateemisista koulutuksista, niin suurin, niin kuin, tai yksi suurimpia, nyt mä en väitä sellaista, mitä mä en tiedä tasan tarkkaan, mutta siis suuri osa markkinoinnista ja viestinnästä valmistuvat niin kuin yliopistoilta ja Hankenilta ja Aalto-yliopistosta, niin valmistuu työttömiksi. Mikä on mun mielestä niin kuin aivan käsittämätön juttu, koska ikinä ei ole tarvittu niin paljon markkinointia kuin tänä päivänä. No, mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että niin kuin Katleena just sanoi, niin siellä ei opeteta oikeita asioita. Se on niin kaukana siitä niin kuin tämän päivän tekemisestä, niin kuin mitä firmat ja palveluntuottajat tarvitsee. Ja siksi mun mielestä markkinointiakatemia on just oikea juttu. Ja just oikea paikka myös teille, jos te haluatte näissä asioissa kehittyä, tehdä, oppia, kokeilla ja päästä silleen eteenpäin niin kuin omalla polullanne kohti markkinointi sellaista gurustatusta. Tuossa on mun ja Avauksen Twitter-tunnukset, jos te haluatte jotenkin hehkuttaa tai laittaa huonoa palautetta, sekin käy. Silloin ei mielellään sitä Avausta mukaan, sit vaan mulla. Mun 2 kalvoa vaan itsestäni. Ehkä selittää vähän tätä niin kuin kasvuhakkerointia, sitä, että mitä mä oon ja mistä näkökulmasta mä tuun. Kun mä olin pieni, mä halusin tavallaan olla toi ihminen. Mä rakastin mainontaa, mä rakastin niin kuin telkkarimainoksia, mistä oli ihan parasta. Ja aina niin kuin mun pikkuveljen kanssa pelattiin sellaista, että kuka osaa arvata sen niin kuin brändin ennen kuin se on tullut se niin kuin logo sinne kuvaan. Mutta sitten niin ton lisäksi niin mä oon myös vähän niin kuin tällainen, vähän niin kuin nörtti. Sekä niin kuin, mä oon aina ollut niin kuin tietoteknisesti aika kiinnostunut. Mä en osaa koodaa, mä en osaa mitään sellaista. Mutta mä rakastan aina, jos on joku uusi semmoinen, niin mihin voi mennä niin kuin vähän näpräilemään ja kokeilemaan. Ja, vaikka jotain Exceleistä mä oon tosi innostunut, varsinkin jos pystyy vähän tekemään jotain pikkukikkoja. Sitten mä oon vähän niin kuin yrittäjähenkinen. Tää on sitten The Startup-sarjasta, jos ette naamaa tunnista. Ja sitten sit musta on myös niin kuin tämmönen kova bisnesnainen niin kuin halu takana. Näistä kaikista ehkä muodostuu se mun niin kuin asenne sekä työhön, mutta myös partioon. Eli mä oon myös partiolainen. Ai niin, tää oli, itse mä mokasin tämän, mä oon käyttänyt tätä joskus aikaisemmin, että tää on se mitä mä haluan olla, mutta sitten mun tiimeläiset on sitä mieltä, että mä olen enemmän tämmönen hitsi, mikä muka. No joo, tuossa vaiheessa piti nauraa ja sitä mieltä, että aika hauska. Mutta joo, mä oon tosiaan siis myös partiolainen ollut iät ja ajat. Ja partiossa mä oon eniten niin kun viime aikoina varsinkin tehnyt niin kun projektijohtoon ja niin kun johtajuuteen liittyviä juttuja. Mutta niissä myös fokusoidaan aika paljon viestintä- ja markkinointiasioihin aika luonnollisesti, koska olen niistä kiinnostunut. Ja nyt istun myös Roihun ohjausryhmässä. Ammatin puolesta niin mä oon valmistunut Aalto-yliopistosta, sitten mä oon ollut konsulttina ja nyt oon Avauksella sitten 2,5 vuotta. Mä teen myös tohtoriopintoja Hankenilla, missä mä tutkin markkinointia ja varsinkin niin kuin B2B-näkökulmasta ja digitalisoituvassa maailmassa. Se oli se minusta. Sitten Avauksen lyhyt mainosspiikki. Me kasvetaan tosi nopeasti. Me halutaan olla Pohjoismaiden johtava markkinoinnin uudistaja. Eli me halutaan olla se toimija, joka auttaa meidän asiakkaita tekemään markkinointia niin kuin sen pitäisi tehdä tänä päivänä. Suomi on tällä hetkellä aivan superkaukana mistään niin kuin globaalista johtaja-asemasta, kun tulee viestintään ja markkinointiin. Ja koska me eletään globaalissa maailmassa, niin se on tosi iso ongelma. Jos Metso tekee tuommoisia crusher, tämmöisiä laitteita, jotka murskaimia, jotka murskaa niin kuin jotain hiekkaa ja kaikenlaista,
niin ei se riitä, että se on ihan sika hyvä teknisesti. Jos Alibabasta sä voit ostaa 3 hinnalla, että ne vielä osaa markkinoida sulle. Sä kohtaat sen crasherin jossain verkossa, ne seuraa sua, ne osaa ehdottaa, että hei, olisiko nyt se hyvä hetki. Ja jos Metso ei sitä osaa, niin ei se auta. Ja tässä niin kuin harhassa me ollaan nyt eletty tosi kauan Suomessa. Ja nämä on niitä juttuja, mitä me halutaan avauksessa olla mukana auttamassa, transformoimaan sitä markkinointia. Meillä on tosi paljon hands-on tekemistä. Tämä luku on aivan liian pieni, sen pitäisi varmaan olla jotain 250 000 hands-on tuntia markkinoinnin automaation kanssa, ohjelmallisen mainonnan kanssa, asiakaskohtaamisten kanssa. 500 miljoonaa toteutettua asiakaskohtaamista. Se tarkoittaa sitä, että meillä on aika iso tietokanta myös kaikesta, mikä toimii, mikä ei ja miten optimoidaan. Kasvetaan 50% vuodessa, meitä on nyt 75. Ja ollaan just päätetty perustaa vähän uusia toimistoja myös muualle kuin Suomeen, eli kasvufirma. Tässä tehdään niin kuin isojen firmojen kanssa ja tehdään sellaista myyntilähtöistä markkinointia, missä on yhdistynyt teknologia, sisällöt ja data. Näin niin kuin lyhyesti. Se on aika vaikea selittää, mitä avaus tekee, mutta käytännössä meillä on niin kuin 5 eri tällaista kompetenssialuetta. Ja nämä on aika tärkeitä, koska tässä on itse asiassa sen seuraavan niin kuin markkinointi tekemisen tavan ydin. Eli meillä on keskiössä strategia, pitää olla ymmärrys siitä, että miten markkinointia tänä päivänä kannattaa tehdä ja tehdään. Meillä on asiakas- ja web-analytiikkaa, eli niitä, jotka katsoo vaikka Google Analyticsia tai niitä, jotka tekee segmentointeja ja murskaa sitä esimerkiksi jäsenrekisterissämme olevaa dataa. Sitten meillä on ihmisiä, jotka tekee hyvin teknisiä asioita, eli ihan niin kuin koodareita ja semmoisia, jotka niin kuin markkinointijärjestelmiä pyörittää. Tehdään paljon semmoisten järjestelmien kuin Adobe Campaign, joka on markkinoinnin automaatiojärjestelmä. Siihen samaan kategoriaan menee myös Salesforce Marketing Cloud ja Marketo. Nämä on kaikki tämmöisiä niin kuin hirveän suuria, hirveän kasvavia teknologia-aloja, joissa me ollaan sitten Suomen edelläkävijä. Me tehdään älykästä mainontaa, joka on sitä, puhutaan ohjelmallisesta mainonnasta, ja tämä on seuraava iso suuri aalto, missä me ollaan todettu, että meidän pitää olla läsnä. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että sä päätät, sä et osta enää Hesarin etusivua. Sä ostat juuri sulle osoitettua mainontaa, koska me tiedetään, että just sinä tarvitset just tätä. Ja kaikki triggeröidyt kampanjat. Siihen kuuluu dynaaminen sisältö, eli me voidaan vaikka muuttaa hintatietoja tai kampanjatietoja riippuen siitä, että millä tavalla sä selailet. Ootko tosi hintasensitiivinen, niin sulle ehkä kannattaa näyttää jotain muuta. Tarkoittaa sitä, että se niin kuin mainonnan maailma räjähtää tämmöiseksi todella teknologiavetoiseksi ja todella kompleksiseksi, missä itse asiassa niin ihminen ei enää pysty sitä hallitsemaan, vaan täytyy käyttää niin kuin automatiikkaa ja ohjelmointia sen tekemiseksi. Ja sitten vikana on tämä sisältö ja ohjelmat, ja siellä on niin kuin, meillä on ihan tällainen kuin pieni mainostoimisto, siellä on copywritereita ja graafikoita ja konseptisuunnittelijoita. Ja nyt se, mitä mä tuun kertoa seuraavaksi, on niin kuin hyvin tärkeä osa niin kuin tätä kaikkea. Ja mun mielestä tämä kokonaisuus on myös nyt, kun ajatellaan Roihua, hirveän tärkeää ymmärtää, että markkinointi se ei ole, vaikka siis se logo on hieno ja verkkosivut on hienot, mutta niillä sä et vielä saa niitä tyyppejä sille leirille. Eli miten sä autat sitä yksittäistä partiolaista tai jopa ei-partiolaista tekemään sen päätöksen, että hei, mä haluan mennä Roihulle ja nyt mä ilmoittaudun. Ja miltä hänestä tuntuu sitten sen jälkeen, kun hän on ilmoittautunut siihen päivään asti, kun hän lähtee leirille, mitä siinä välissä tapahtuu. Ja se ei ole enää niin, että me lähetetään yksi leirikirje, vaan me tehdään sosiaalista mediaa, me tehdään kohdennettuja sähköpostikampanjoita, me tehdään kaikenlaista personointia verkkosivuille. Eli miten me saadaan siitä kokemuksesta semmoinen, että hän niin kuin kokee, että tämä leiri on mulle ja mä oon tervetullut ja mä haluan myös saada mun kaverit mukaan tänne, koska tämä näyttää nyt niin kivalta. Mä uskon, että se 20 000 tavoite on ehdottomasti niin kuin mahdollinen. Pidetään se tämän huoneen sisällä, se on meidän tavoite. Leirin johdon tavoite on 15 000. Joo.
Ja se niin kuin nimenomaan ilman markkinointia ei tule onnistua. Ja se on ehkä niin kuin Partion suuri ongelma ollut niin kuin ennen, että markkinointi ei tehdä. Siis ei olisi markkinointipestejä ikinä ollut, ne on aina viestintäpestejä, ei saa myydä. Ja nyt tämä niin kuin ehkä on muuttumassa, että se on, niin kuin, mä olen hirveän innoissani siitä, koska me tarvitaan markkinointi, me tarvitaan myynti, meidän täytyy myydä myös sitä aatetta ja sitä niin kuin tavoitetta, mikä meillä on edessämme. Oikein luntata, mitä siellä seuraavaksi tapahtuu. Joo. 3 asiaa, jotka ajaa niin tätä muutosta. Yksi on automatisointi. Ei kannata enää tehdä itse asioita. Ja tämä on niin nyt yksi tosi tärkeä asia, kun tulee tähän niin työllistymiskysymykseen myös. Kannattaako olla hyvä semmoisessa asiassa, mitä tietokoneet hoitaa meidän puolesta 5 vuoden päästä? Ei. Silloin niin varmistaa sen, että ei ole mitään saumaa tehdä mitään lisäarvoa tuottavaa ikinä työelämässä. Eli on tosi tärkeää ymmärtää, että mitä tämä tarkoittaa. Mitä jos tietokoneet ja automatiikka pystyy hoitamaan meidän puolesta vaikka ihan sisällön tuotantoakin? Pystyy vaikka tuottamaan graafisia tuotoksia, kunhan meillä on se niin kuin perusleiska ja meillä on ne niin kuin jutut, mitä me halutaan sanoa. Kenenkään ei tarvitse enää istua siellä ja laittaa niitä palasia yhteen Photoshopissa. Ja siihen itse asiassa yksi toinen pointti on se, että mitä sen kannattaa tehdä itse. Mä oon itse asiassa viime aikoina ruvennut ostamaan itsellään, mä teen mun ystävän eduskuntavaalikampanjaa. Ja sen sijaan, että mä pyydän, että voisiko joku jeesaa mua näiden bannereiden kanssa, niin mä ostan niitä Ukrainasta tai Pakistanista tai Kiinasta. Maksaa $5. Se, että joku ihminen tekee ne bannerit mulle, mikä on niin kuin sairaan paljon halvempaa kuin se, että mä pyydän palvelusta joltain ihmiseltä, joka tekee niin kuin ammatikseen. Eli myös tämä niin kuin globaalin vaikutuksen ymmärtäminen, että miten tavallaan asioidaan tämmöiset, jos mun niin kuin perustekeminen työssä on se, että mä hakkaan fotaria niin kuin päivähintaan. Esimerkiksi meiltä, jos sä haluat niin kuin päivän fotarityötä ostaa, niin se maksaa 1 000 €. Niin tavallaan eihän me tulla pärjäämään, jos ei me ymmärretä, mitkä ne niin kuin realiteetit on. Automatisointi ja globalisointi. Toinen asia, joka niin kuin vie tätä eteenpäin, on tämä niin kuin data niin kuin, data on ihan joka puolella. Ei täällä ihan vielä, mutta kohta puolin on seinissä ja lattiassa. Ja mun trackeri on mennyt rikki, mutta se on seurannut, mitä mä teen ja millä tavalla mä liikun ja missä mä oon. Ja myös Roihulla on ehkä ainakin ollut puhetta siitä, että jokainen leirikävijä, onko tämä siis toteutumassa vai? Ei tiedetä vielä. Niin. Mutta se voi olla siis, että käytännössä niin kuin jokaisella leiriläisellä on tuommoinen niin kuin siru semmoisessa lenksussa käsivarressa, joka tarkoittaa, että me tiedetään täsmälleen, missä joka ikinen ihminen on. Eli mitä me voidaan silloin triggeröidä hänellä asioita, vaikka hänen puhelimeensa. Nyt hän on just menossa leirinuotiolle. Sanotaanko silloin, nyt tämä on vähän niin kuin, tälle ei saa puhua partiossa, mutta pitäisikö silloin sanoa, että hei, tuu kiskan kautta hakee niitä karkkia. Sitähän se pitäisi olla. Ei ehkä partiokontekstissa, mutta muuten. Partiossa se on sitä, että hei, sä oot tulossa leirinuotiolle, muista istuinalusta ja juomapulloa. Niin se on. Mutta silloin kun ne jo kävelee, niin sitten on niinku unohtanut. Niin. Mutta se voi olla tietenkin myös sitä, että hei, että sä et ole käynyt vielä kaikissa kahviloissa tällä paikalla, tai sä et ole käynyt kaikissa ohjelmalaaksoissa, ja sitten kun sä oot käynyt niissä kaikissa, niin se sanoo, että piding, onneksi olkoon, nyt sä sait jo tämmöisen Leiri Pro-badgen. Mutta tämä on niinku siis kaiken A ja O ja Ö, että ymmärretään, että niinku data on mikä ajaa myös tässä kontekstissa, myös partio, niinku ajatellaan ehkä tämmöinen aika perinteisenä juttuna, niin myös tässä kontekstissa ajaa sitä kaikkea tekemistä. Ja varsinkin kun puhutaan siitä, että miten me johdetaan sitä polkua siellä verkossa etenkin ja sosiaalisessa mediassa, miten me saadaan ne tyypit ilmoittautumaan, niin meidän täytyy nähdä se, että jokaisesta interaktiosta meidän kanssa jää datajälki, ja miten me se käytetään hyväksi niin, että se polku jatkuu koko ajan kohti sitä päätöstä ilmoittautua ja sen jälkeenkin. Ja unohdetaan toi. No joo, ja sitten se niin viimeinen iso muutos, joka nyt niin ajaa tätä asiaa niin nopeasti eteenpäin ja yhtäkkiä niin saanut aikaiseksi tänne, että oikeasti ei ole relevanttia palkata sellainen ihminen, joka ei ole teknologisesti jotenkin kyvykäs, on se, että ohjelmistot on nykyään pilvessä, ne on hirveän halpoja, ne on hirveän helppoja ottaa käyttöön, ne ei vaadi mitään isoja niin kuin IT-hankkeita niin kuin ennen.
vaan se on sitä, että hei, että mä otan tämmöisen lisenssin, josta mä alan niin tekemään vaikka markkinoinnin automaatiota, joka on niin ehkä näitä niin ihan keskeisimpiä ajureita tälle asialle. Ja se tekee sitä, että tällä markkinoijan täytyy yhtäkkiä olla hirveän hyvä myös teknologiassa. Tällä hetkellä markkinointiorganisaatiot alkaa olla niin isoja IT-ostajia, siis isossa maailmassa. Markkinointijohtajat ostaa enemmän IT:tä kuin IT-organisaatio itse. Ajatelkaa sitä. Markkinointijohtaja, joka ennen on tehnyt brosyyrejä ja verkkosivuja ja ehkä vähän niin kuin ostanut mainontaa, on yhtäkkiä isompi IT-hankkija kuin IT itse. Se on aivan valtava muutos. Ja se niin kuin tarkoittaa sitä, että siellä markkinoinnissa ei enää pärjää, jos ei tarvitse osata, siis koodata, ei tarvitse osata hankkia IT-järjestelmiä, mutta pitää olla niille hirveän avoin ja pitää olla halu oppia ja pitää olla niin kuin näkemystä siitä, että no tähän tämä juttu vaan menee. Että ei pysty istumaan siinä ja sanoa, että joo, mutta kun me ollaan aina tehty näin, että me vaan printataan nämä brosarit tuolta multiprintistä ja sitten me viedään niitä tuonne standille meidän messuille. Se ei vaan niin kuin toimi. Jos kaikki muut tekee tällä tavalla, niin pakko siihen on mukautua. Ja tämä on myös niin kuin vinkki teille niin kuin työllistymismielessä, että joka ikinen organisaatio, kenen kanssa me tehdään hommia, niin jos nyt vähän karkeasti sanotaan, että tämä ei nyt mene mihinkään Twitteriin tai muualle, mutta siis 75% kaikista meidän, niin kuin, tai kaikista, mä sanon, 75% kaikista suomalaisista markkinointitehtävissä olevista ihmisistä on tosi iso kompetenssiongelma. Siis todella, todella iso. Ja se tarkoittaa, että kaikki markkinointijohtajathan on siis aivan pulassa sen kanssa, että mitä me tehdään. Kun mä näen, että okei, mä ymmärrän, mä oon käynyt jossain seminaarissa, mä tiedän tämän kaiken, mutta nämä mun tyypit sanoo, että en mä halua, en mua kiinnosta. Niin se, että jos te menette ja olette niin kuin sitä mieltä, että tämä on niin kuin maailman siisteintä, niin se on niin kuin kova juttu. Vähän niin kuin, että joka ikinen ihminen, joka tulee meille ja sanoo, että kun mä haluaisin oppia markkinoinnin automaatiota, se niin kuin lause, se voi opetella myös ihan jostain, niin kuin, tällä mä sanon sen, ja se on niin instant, okei, tuu meille töihin. Kun vaan sen talan asenne ja se, että on ymmärtänyt, että nämä on ne kovat jutut, niin se on niin kuin aika kaukana siitä, että mitä esimerkiksi koulusta vasta valmistuneet niin kuin AMK tai maisterit niin kuin edes hahmottaa, että olisi tärkeää. Niin kaukana on se niin kuin opiskelumaailma. Hypätään vähän. Okei, nyt päästään tähän, että miksi me tarvitaan sitä kasvuhakkerointia. Se liittyy siihen, että kun me tehdään automatisoituja asioita ja niin kuin digitaalisesti asioita, niin me pystytään ihan eri tavalla kuin ennen mittaamaan tuloksia. Me pystytään vaihtamaan suuntaa kesken vaikka jonkun kampanjan. Ennen on tehty sillä tavalla, että me suunnitellaan kampanja, sitten me toteutetaan se. Ja se koko ajan menee silleen niin kuin parhaalla arvauksella, että no mun mielestä tämä Roihun logo on niin parempi, kun tässä on punaista tässä yhdessä kohtaa. Ja sitten joku muu sanoo, että mun mielestä ei, että mun mielestä pitäisi olla valkoista. Ja sitten kysytään niin kuin pahimmassa tapauksessa niin kuin toimitusjohtajalta, joka kysyy vaimoltaan, joka sitten sanoo, että ei, pinkki se on oltava. Ja sitten, okei, se on nyt päätetty, nyt se on pinkki. Ja kukaan ei ikinä tarkistanut, että oliko tämä fiksua. Sitten tehdään se koko niin kampanja tai joku iso spektaakkeli tällä tasolla. Esimerkiksi partioille on hyvä esimerkki, että ei nyt ikinä ole mitään testattu ja kokeiltu ainakaan ennen. Mennään vaan semmoisella hantsilla, joka sitten saattaa olla ihan kuinka väärin vaan. Ja nyt tässä niin kuin uuden tyyppisessä tekemisessä niin se niin kuin päätöksenteko ja se testaaminen ja kaikki tämä tapahtuu koko ajan. Eli me ei olla enää siinä niin kuin suunnittelu, toteuta, pidä peukut ja toivo, että kaikki menee hyvin, vaan suunnitellaan aika kevyesti, ruvetaan toteuttamaan heti ja muokataan sitä mukaan, kun mennään. Jos se pinkki toimii paremmin, niin päätetään, että otetaan se logon väriksi tai verkkosivujen niin kuin buttoneiden väriksi. Jos tämän tyyppinen someviesti ei yhtään niin kuin herätä mitään kiinnostusta kenessäkään, niin ei enää tehdä niitä, vaan tehdään niitä, mitkä saa niin kuin hyvää orgaanista näkyvyyttä. Ja silloin on syntynyt tämmöinen termi kuin kasvuhakkeri. Se on 1,5 vuotta vanha Jenkeistä peräisin oleva. Tuolla on joku linkki, siellä voi käydä lukemassa niin tarkemmin tämän synnystä. Mutta se ajatus on se, että me tarvitaan ihmisiä, jotka pystyvät ajattelemaan hirveän moninaisesti asioita. Me ei pystytä enää työllistämään, mutta myöskään pärjäämään, jos meillä on vain sellaisia ihmisiä,
jotka tekee vain yhtä asiaa. Ehkä te olette kuullut tästä tämmöisestä niin T-muotoisesta osaamisprofiilista, ja sun pitää olla niin hyvä jossain jutussa, mutta sitten sun pitää ymmärtää kaikkia muita. Et sä et voi sanoa, että ei kun mä oon tää Photoshop-ihminen, että tässä on tää mun Photoshoppi, niin että kerro mulle mitä mä teen, niin mä teen. Sitten tavallaan sä et ole tarpeeksi nopea, sä et pysty reagoimaan niin kuin ulkoisiin ärsykkeisiin, sä et pysty oppimaan, sä et pysty viemään sitä eteenpäin. Sama tulee, kun puhutaan vaikka copywritereista tai puhutaan vaikka myös niin semmoisesta projektihallinnallisesta otteesta. Sekin on iso ongelma. Ennen on ollut mainostoimistoissa semmoinen rooli kuin tuottaja, jonka tehtävä siis on se, että hän niin vastaanottaa sähköpostia asiakkaalta, sitten hän lähettää niitä sähköposteja takaisin, ja sitten hän lähettää niin tavallaan sisäisesti niitä sähköposteja näin. Ja nämä, jotka tekee sitä niin Photoshop, ne jotka on siinä Photoshop-putkilossa, niin ne ei ikinä niin kommunikoi sinne asiakkaalle päin. Niin hirveä riski, että se on yksi ihminen, jonka ainut juttu on se, että se lähettelee sähköposteja ja koordinoi ja lähettää niin palautteet sieltä. Ja näin. Eli kaikkien pitää osata vähän kaikkea. Sitten joku on parempi lähettämään niitä sähköposteja ja sitten se lähettelee niitä ehkä enemmän kuin muut, mutta me ei voida elää semmoisessa siilossa. Ja tämä on se niin kasvuhakkeruuden niin ehkä keskeisin asia. Ja jotta me voidaan toimia, niin pitää tietenkin kaikilla olla sama tavoite. Se tavoite on tosi tärkeä. Kasvuhakkerointi tulee siitä tavoitteesta, että liiketoiminnassa yleensä halutaan kasvua. Eli kaikki mitä sä teet, pitää lähteä hakemaan sitä kasvua. No nyt partiokontekstissa niin se on niin hirveän tärkeää, että se tavoite on silloinkin kirkkaana mielessä. Ja mun mielestä 20 000 osallistujaa on aivan loistava. Sehän on siis sitä paitsi myös kasvua, mutta niin tosi konkreettista. Että mitä tahansa mä teen, niin mä teen sen, jotta me saadaan lisää osallistujaleirille. Ja silloin pitää niin ruveta ymmärtämään niin aika paljon muitakin asioita kuin sen oman niin fotari tai uutiskirje tai verkkosivusisältöasia. Pitää ymmärtää sitä asiakasta, eli tässä tapauksessa niin osallistuja, mitä ne hakee. Onko meillä kenties aika paljon erilaisia asiakkaita, eli osallistujia. Meillä on vaikka Roihun tapauksessa sekä partiolaisia että ei-partiolaisia. Meillä on aikuisia ja tosi pieniä lapsia. Miten sä niin tavallaan luot sellaista polkua juuri sille, jolle on vaikka, joka on vaikka 13-vuotias versus mulle. Mua kiinnostaa niin aika eri asiat Roihussa kuin joku 13-vuotias, vielä joku niin 13-vuotias niin poika jossain Keski-Suomessa. Ja mä oon ruotsinkielinen 30-vuotias Helsingissä, joka haluaisi, niin kuin, mä haluan tehdä näitä asioita Roihulle, ja se 13-vuotias haluaa niin kuin, jotain seikkailua jollain veneellä. Ehkä. Mä en tiedä, mutta se, joka tekee näitä juttuja, niin sen pitäisi tietää suunnilleen, mitä ne tekee. Sitten pitää olla ihan sitä niin käytännön niin markkinointiosaamista. Pitää ymmärtää, että no millä tavalla sä kirjoitat, minkälaista visuaalisuutta sun täytyy olla hanskassa, missä kanavissa. Sitten sun pitää pystyä luomaan niitä sisältöjä, sun pitää pystyä myös operoimaan erilaisia teknologioita, mitä ne sitten onkaan. Roihun tapauksessa niin mun mielestä joka ikisen markkinoinnin pitäisi pystyä käyttämään CMS eli verkkosivueditoria. Pitää osaa käyttää kaikkia somekanavia, pitää osaa käyttää MailChimpia tai jotain muuta sähköpostivälinettä. Mun mielestä teidän kannattaisi käyttää jotain markkinointiautomaatiota. Se olisi myös sellainen, että jos joku haluaa oikeasti markkinointiautomaatio-osaajaksi seuraavan 2 vuoden aikana, niin mä lupaan, että mä henkilökohtaisesti spasaan ja järjestän sen lisenssin, mutta se tarvitsee jonkun ihmisen, joka niin ottaa tämän hoitaakseen. Ja sitten pitää tietenkin olla dialogia, eli kaikki te, jotka sitten ruvetaan Roihu-markkinointia tekemään, niin pitää toimia yhdessä. Ajattelin vielä ihan lyhyesti viilettää läpi muutaman kalvon tästä. Tämä on toinen niin mock-up meidän niin markkinointiperheestä, joka ei nyt ole ihan niin totuudenmukainen, mutta melkein. Ja siitä, minkä tyyppisiä asioita nämä tyypit tekee. Meillä esimerkiksi projektissa tai asiakkuudessa on yleensä näitä kaikkia. Ja näitä kaikilta vaaditaan se, että tavallaan sä ymmärrät niitä kaikkia muita alueita, mutta sitten sulla on se yksi juttu, missä sä oot hyvä. Mun juttu, missä mä oon hyvä, on se kokonaisuuden hahmottaminen ja myyminen ja plänääminen ja muutoksen läpivienti. Täällä mä en ole näitä kalvoja tehnyt, mutta aika hienoja sanoja tuossa. Mutta tarvitaan niitä, jotka tavallaan näkee sen kokonaisuuden ja varmistaa, että se kokonaisuus menee eteenpäin. Ja että me ollaan koko ajan menossa kohti sitä tavoitetta. Ja se voi olla niin kuin hyvä semmoinen niin kuin kompetenssi. Ehkä näillä rooleilla on ehkä se vielä muihin vertain, että
että nämä tyypillisesti on ehkä, ei ole ehkä niin kuin tavallaan niin T-muotoisia, vaan ne on ehkä enemmän niin kuin M tai monta M peräkkäin. Että semmoinen semisyvä osaaminen kaikilta alueilta ja ei välttämättä mitään niin supersyvää, että se syvä juttu on ehkä se leveys siinä hommassa. Ja silloin niin puhutaan tämmöisistä aika ison tason esimerkiksi asiakaspolun suunnittelusta, datasta, miltä näyttää meidän demografia vaikka Facebook-seuraajista tällä hetkellä ja mihin me halutaan päästä, minkä tyyppisillä jutuilla. Sitten meillä on se, joka saa asiat tapahtumaan. Meillä puhutaan tämmöisistä digilinjoista. Tässä on Ilona, mun kollega, joka sit pyörittää ja tekee niitä asioita ihan niin kuin for real. Hän on tosi hyvä käyttämään erilaisia järjestelmiä, mutta myös tekemään sisältöjä ja optimoimaan niitä jatkuvasti. Eli jos meillä on joku jatkuva vaikka verkkosivusisältö, niin hän voi sitä katsoa vaikka kuukausittain, että okei, nyt me testattiin niin kuin just sitä pinkkiä ja vihreätä ja todettiin, että pinkki toimii tosi hyvin. Jes, muutetaan kaikki meidän koko verkkosivun buttonit pinkeiksi, jotta me saadaan se konversio nousemaan. Ja nämä on niin kuin mun mielestä nyt sitä, mitä niin kuin Roihu Akatemian erityisesti pitäisi tuottaa myös. Tämmöisiä niin kuin supernäppäriä aikaansaavia ihmisiä on niin kuin tosi vaikea löytää. Ja ne on just niitä, mitä myös, niin kuin, kun tämmöinen osuu eteen, niin sitten kilpaillaan niistä. Tässä on vaan tämmöisiä niin kuin esimerkkejä. Eli katsotaan paljon lukuja. Eli vaikka sä teet käytännöllisesti, sun täytyy myös olla kyky analysoida niitä juttuja, mitä sä oot tehnyt. Toimiiko tämmöinen konversio vaikka ilmoittautuneiksi asti verkkosivuilla, vai onko se liian huono? Mitä me voidaan tehdä sen parantamiseksi? Koko ajan yritetään löytää uusia tapoja. Ja tässä mun mielestä Facebook on yksi tosi tärkeä niin kuin työkalu. Kuka moni tunnistaa tätä näkymää Facebookista? Hyvä, yes. Eli tämä on Facebookin Power-editori, missä mä tällä hetkellä itse pyöritän kampanjoita mun eduskuntavaaliehdokkaskaverin puolesta. En ole hirveän hyvä siinä, mutta tässä jälleen niin mun mielestä suuri oppi on ollut se, että sinne vaan kokeilemaan, että ei se ole kuin vähän rahaa menevää niin suuntiin välillä, mutta pieniä summia ne on. Niin viimeisen kuukauden aikana niin mä oon oppinut ihan sikana siitä, että ihanko totta, että tälle tasolle mä voin viedä tätä kohdennusta ja näin fiksusti mä voin rakentaa näitä kampanjoita ja seurata ja optimoida niitä. Eli tämä on yksi mun mielestä tosi keskeinen työkalu myös Roihussa. Sitten meillä on sisällöntuottajat, jotka luo jotain kauniita juttuja, miettii, että miten me voidaan esimerkiksi tuottaa sisältöjä tehokkaasti koko läpi tämän projektin. Varsinkin Roihussa, kun meillä ei ole resursseja ihan hirveästi. Ei voi niin kuin joka ikistä juttua viedä graafikolla, vaikka jotain Facebook-kuvia tai postauksia. Silloin on tosi tärkeää luoda tavallaan ne raamit, että okei, että aina kun tehdään tämmöinen Facebook-kuva, niin lyödään siihen tällä fontilla tekstit päälle ja saadaan se homma rullaamaan. Ja sisällöntuotannossa on mun mielestä myös, tämä on myös vähän piilomainontaa, Fatvarde Hetemäen numero 48, hetemäen.fi, upea ihminen ja mun hyvä ystävä ja myös itse asiassa Roihun ohjausryhmän jäsen, eli ei ole ihan nyt väärin tämä mainonta tässä kohtaa. Eli se, että miten tavallaan sitä sisältöä luodaan niin, että se on tehokasta ja fiksua. Eli nyt me ollaan päätetty, saa nähdä toimiiko se, mutta me ollaan siis päätetty tehdä määrää yli laatua. Ihan vaan sen takia, että orgaaninen näkyvyys Facebookissa on tosi hyvä videoille ja me saadaan tavallaan tavoitettua tosi paljon paremmin tekemällä monta videoa sen sijaan, että me tehdään se niin yksi sairaan hyvin tuotettu, missä on niin kuin lennokkikuvaa ja kaikenlaista niin kuin hienoa musiikkia ja sellaista. Nämä on aika, niin kuin, tavallaan mua vähän niin kuin hävettää nämä kaikki, koska ne ei ole niin kuin, konseptuaalisesti niin hienoja, ne ei ole niin kuin, graafisesti kauniisti tuotettuja, mutta niin se mun ajatus on ollut tässä, että meidän täytyy niin kuin käyttää ne jutut, mitä meillä on mahdollista käyttää hyväksemme. Ja siinä nyt esimerkiksi tämä Facebookin tendenssi tällä hetkellä antaa tosi paljon näkyvyyttä videoille, on toiminut tosi hyvin. Me ollaan saatu suunnilleen 1000 orgaanista katsojaa videoista, joita me ollaan siis, joille ei ole maksettu mitään mediaa, mikä on tosi hyvä. Niin, ja ketteryydessä siis vielä se, että ne on kuvattu puhelimella niin kuin selfie-videotyyppisiä juttuja ja sitten niin ehkä jonkun puolen tunnin editoinnin jälkeen mennyt verkkoon. Eli pitää pystyä niin kuin nopeasti tuottamaan. Sitten
pitää olla näitä tekkityyppejä. Niitä ei nyt istu täällä ehkä, mutta niitä kannattaa hankkia kaveriksi. Maailma menee niin tosi paljon teknologisempaan suuntaan, ja jos sulla on joku tommoinen tekkityyppi kaverina, niin asiat vaan tuppaa menee niin paljon ketterämmin eteenpäin. Se, että jää kiinni niin itse hakkaa jotain koodia jossain verkkosivu niin sisältöhallintajärjestelmässä, niin se ei vaan kannata hirveän kauan. Et sen verran kannattaa hakata päätä seinään, että ehkä oppii jotain, mutta sitten kun sä et tunnin käyttänyt, niin se on se hetki, kun sä pyydät apua. Ja silloin pitää olla jotain kariaatinen, joka sitten auttaa. Ja tämä on siis esimerkki nyt markkinoinnin automaatiojärjestelmän niin kuin, työkulusta. Eli tämä ei ole hirveän niin kuin markkinoinnillista, siis hyvin teknistä määrittelytyötä ja sellaista. Ja sitten viimeisimpänä, viimeisenä tarvitaan tämmöinen analyytikko. Ja niitä mä en tiedä, että onko nyt roihumarkkinoinnissa sellaista edes ajateltu, mutta tässä nyt kerran inputtia mun mielestä pitäisi olla. Kyllä. Eli pakko olla joku, joka katsoo siis ainoastaan numeroita. Pitää olla sellainen ihminen, joka tykkää siitä, ja pitää olla myös sellainen, niin kuin, joka pystyy tuomaan niin kuin, tuloksia pöytään ja myös ehdottamaan, että hei kaverit, nyt te heitätte kaikki rahat tonne Facebookiin, mutta ei se näytä toimimaan, niin keksitään jotain muuta. Tekee graafeja, tekee analyysejä, tuottaa tuloksia. Ja Facebookillahan esimerkiksi on tosi hyvä se niiden insight-puoli, missä pystyy koko ajan katsomaan, että mitä menee. Kun mä olin Atlantiksen johtaja viime kesänä, niin silloin seurattiin se oli siis toinen partio, seurattiin tosi tarkkaan sitä, tai mä seurasin ainakin tosi tarkkaan sitä, että kun tässä pystyy näkemään niin sen, että minkä tyyppiset ihmiset laikkaa sun sivuun, niin huomattiin, että meillä on aivan liian vähän niitä 13-18-vuotiaita, jotka on kuitenkin kohderyhmää. Että miten me päästäisiin niihin kiinni? Okei, ne ei ilmeisesti ole Facebookissa, mutta täytyy löytää joku toinen keino varmistaa, että me saadaan ne kiinni. Ja sillähän sä saat myös ymmärrystä siitä, että kenen kanssa sä käyt dialogia tällä hetkellä. Ja varsinkin niin partiolla on vaikea kohderyhmä, jotka on niin lapset ja nuoret. Ne ei siellä ole, niin sitten pitää löytää nyt muita keinoja. Ja sitten kun nämä kaikki toimii yhdessä, niin sitten puhutaan tämmöisestä kasvuhakkeroinnista, ainakin meillä. Se on ehkä meidän vähän niin kuin oma myös näkemys tästä aiheesta, mutta uskon, että tämä on sitä, mitä niin kuin Roihu tarvitsee, ja tämä on sitä, mitä Suomi tarvitsee, ja tämä on sitä, mitä teidän tulisi ehkä niin kuin sisäistää semmoisena tekemisen tapana. Oliko minulla jotain? Ei. Siinä kaikki. Pari minuuttia yli, anteeksi. Avausmarketing.fi, siellä löytyy ei kovinkaan kasvuhakkeroivat verkkosivut valitettavasti, mutta meillä ainakin on nyt verkkosivut. Meillä on ollut vähän tämmöinen suutarin lapset tilanne, mutta siellä voi lukea vähän blogia ja käydä tutustumassa myös enemmän. Ja SlideShareista löytyy aika paljon kamaa. Kiitoksia. Kiitos. Se on kysymyksiä, en ehdi vastata, mutta Hei, tehdään sillä tavalla, että otetaan Jarkko sisään 20 vaille, otetaan pieni tauko, jos haluatte Jarkko. Hyvä, kiitos. Aivan loistava puheenvuoro oli Emmalta. Mä tykkäsin, eikä muutkin varmaan tykkäsivät, koska on tämän päivän asiaa ja ihan täysin niin kuin sitä. Ja itse asiassa mä komppaan ihan täysin, että ei näitä juttuja niin kuin opimmista. Ei opeteta yliopistossa, ei missään. Tämä on teidän yliopisto nyt, tämä. Et mä ottaisin niinku tämän sivuaine aika vakavissani. Ja sen missä ohjauksessa niin pääsee tekemään tätä, niin ihan huikea juttu. Ja siinä mielessä, että vaikka on kyse vapaaehtoistyöstä tai tällaista, niin pitäisi olla se pelisilmä siinä, että mihin se voi johtaa. Ja sekä avaus että Dingle sitten niin kuin yhtiöinä, mikäli kiinnostaa, niin mennään molemmat kovaa tahtia eteenpäin ja tarvitaan koko ajan hyviä tyyppejä. Mä oon Dinglellä aloittanut vasta vuoden alussa ja tehnyt tätä niin kuin itsenäisesti ja mä kerron ton tarinan kautta se, että mitä tämmöinen niin kuin jenkkitermi henkilöbrändäys voisi tarkoittaa. Ja yhä edelleen mä kannustaisin teitä ottaa niin kuin hyvin vakavasti sen, koska se on teidän henkilökohtainen, mä puhun digitaalisesta taseesta, mitä te kannatte mukananne ja millä te varmistatte sen, että te olette työelämässä kiinni tulevaisuudessa.
Ja tämä on itse asiassa hauska. Mut tunnetaan SlideShareista. Löytyy sieltä aika hyvin, että mä sanoinkin Katleenalle tuossa, että hauskaa puhun nämä kalvot, tai ensimmäistä kertaa kun mä puhun nämä kalvot läpi. Eli mulla oli sen verran kiire päivä ja viikko ollut, että en ole tehnyt kalvoja, mutta periaatteessa olen tehnyt ja tämä loppu tulee niin kuin tajunnan virtana. Eli nämä kalvot löytyy olleet jo jonkun aikaa ja itse asiassa näillä kalvoilla mä hain Dinglelle töihin. Eli sellainen tulokulma siihen vielä lisäksi. SlideShare on mun pääkanava ja siellä mulla on kohta sellainen 19 000 seuraajaa ja alkanut siellä tekemään juttua ja oikeastaan tarinan kautta se avautuu sitten vähän paremmin. Se ei ole mikään tämmöinen instatyyppinen, että kerätään 100 000 seuraajaa niin tuosta noin vaan. Mulla on enemmän seuraajia kuin Stanford Universityllä, White House, Valkoinen talo, heillä on 34 000 seuraajaa, että se skaalautuu siinä. Eli näitä sisältöjä kulutetaan erityyppisesti kuin esimerkiksi YouTube tai Insta. Ja on SlideShare on hyvin tämmöinen ammattimainen kanava ja LinkedInin omistama, niin siinä mielessäkin kannattaisi pitää korvan takana sitä, mutta kukin voi löytää sen oman kanavansa sitten, miten tekee. Mutta mä puhun tosiaan tuosta henkilöbrändäyksestä ja se tulokulma niin kuin siihen henkilön löydettävyyteen, asiantuntijan löydettävyyteen, työnhakijan löydettävyyteen, niin on se sitten yrityksen markkinointi tai tehdä oma henkilökohtainen löydettävyys, niin mua kyllästyttää se, että vedetään sitä niin kuin samanlaista se markkinoinnin tyyli tänä päivänä, niin meillä olisi niin paljon olisi tehtävää ja mä uskon, että Roihu ottaa tästä kopia ja tulee tekemään jotain aivan erilaista. Tuohon osaamiseen liittyen mä en ole lukenut, mä olen yhden pakollisen markkinoinnin kurssin lukenut 5 opintoviikkoa silloin joskus vuonna Miekka ja Kivi. Mun pääaine on ollut vero-oikeus. Eli tavallaan se, että ottakaa niinku tällainen yliopisto aika vakavissaan. Et mä oon lähtenyt sitten niinku itse tätä työstää. Digitaalinen ympäristö on pullolla näitä vinkkejä, ottakaa. Mäkään en ole niinku pyörää keksinyt itse, vaan lähtenyt tekemään. Eli ne kaikki kanavat, ne on ilmaisia, ne on meillä tässä, niinku, ne on tuossa puhelimessa. Ja meilläkin Dinglellä meillä on keskinäinen jumppa siitä, että miten meidän pitäisi miettiä asiat uudestaan, niin vuosi sitten maailma oli ihan erilainen. Ja nyt meidän pitäisi mennä niin kuin tällaiseen mobile first -ajatteluun, eli meidän toimitusjohtaja Juho Jokinen heittikin, että pitäisikö meidän pitää läppärivapaa viikko töissä, että tehtäisiin kaikki puhelimella, että me ymmärrettäisiin, missä meidän asiakkaat ja asiakkaiden asiakkaat on, ja se ajatustapa siellä. Eli tavallaan niin kuin on Seth Godin on mun yksi oppi-isiäni ja häneltä ammentaa paljon hyviä ajatuksia ja suosittelen ehdottomasti. Hänen bloggaustyylinsä on hyvin tällainen tiivis ja tämän ajan henkinen. Mutta miten mä oon lähtenyt sieltä niin kuin tavallaan niin vinkkejä, oikeastaan miksi mun sisällöt on toimineet tuolla verkossa, niin mä oon pyrkinyt antamaan ihmiselle. Ja teillä on sama tilanne Roihun kanssa, että te annatte ihmiselle kokemuksia ja elämyksiä ja annatte toisille täällä myöskin. Tästä päivästä lähtien niin Emma lupasi antaa markkinoinnin ja automaatio vierihoitoa. Tämä perustuu kaikki siihen ja sen jälkeen ihmiset on kiitollisia. Se ei ole sitä push-markkinointia enää tämän päivän sitä, että osta meidän tuote. Sen tyylinen ei toimi Roihunkaan kohdalla. Ja
miksi mäkin kerron tarinoita. Mä kerron tarinoita itsestäni. Joo, aika tylsää. Mutta meillä on niin paljon opittavaa siinä, että tulla vähän tällaiseen niin kuin, sit kuoresta ulos ja kertoa, puhua itsestään. Se on suomalaiselle tosi vierasta. Tiedän, se oli mullekin vierasta, mutta mä huomasin, että hei, tämä alkaa toimimaan. Ja huumoria, mutta se on Goodmanin ajatuksia sellainen, että jos johonkin uskon, sanotaan fake till you make it. Eli sanokaa, että mä oon muuten markkinoinnin tai jonkun tietyn ala mä oon huippuosaaja ja guru tai on se sitten mikä niin ja tahansa, niin uskoo siihen, päättää, menee sitä kohti, julistaa näitä juttuja. Mutta tavallaan niin se puhutaan sisältömarkkinoinnista tai mistä erilaisista jutuista, mutta se tarinan kerronta, miten tarinaa kerrotaan verkossa ja miten se tarinan kesto siellä menee, että se ei ole enää se yksi upotettu mainos jonnekin Facebookiin tai näin, vaan pitäisi ajatella tällaisen jatkumona. Ja siinähän mielestäni teillä on upea tarina tässä alkamassa, tai alkanut jo kauan sitten. Ja toi aikajana, mitä se kestää sinne 2016 loppuun asti, niin se on niin kuin tarina sinällään. Ja se antamisen strategia ja se kiitollisuuden, se jossain kohtaa sitten myöhemmässä vaiheessa palkitsee teitä. Ja tavallaan se niin kuin herättämisen kautta pitäisi mennä eteenpäin. Että ei meillä on tulossa jotain huikeaa juttua, niin kannattaa lähteä. Kaikki jutut aina vähän pelottaa. On epämukavuusalueella. Mulla on finanssialan tausta itsellä ja mä muistan, mä olin 23-vuotias. Menin puhumaan 200 osuuspankin toimitusjohtajalle auditorille, niin kyllä vähän jännitti niin sanotusti. Mutta epämukavuusalueet kasvattaa. Ja jos on vähän sellainen olo, että hei, mä en osaa tätä, niin on hyvä. Se kehittää teitä, uskokaa tai älkää. Se epämukavuusalue laajenee ja te osaatte vuoden päästä paljon enemmän. Tarinoiden kerronnan sen kautta teillä on mahdollisuus tulla vaikuttajaksi näissä kanavissa ja sen lisäksi tekee niin teille se, että päätätte, että tämä on mun juttu ja alkaa oikeastaan tässä on se, että mä oon alkanut puhumaan henkilöbrändäyksestä on se, että mä oon vaan niin kuin huomannut, että hei, täällä on tilausta, Jenkeissä mennään, niin kuin, tää on jo niin kuin, yksi jenkkiläinen blokkari sanoi mulle yhdessä kansainvälisessä tapahtumassa, että hän ampuu sellaisen ihmisen, joka alkaa blokkaamaan henkilöbrändäyksestä. Ne on niin kuin tätä myötä siellä täynnä, mutta se valuu tänne luonnollisesti. Et me ollaan vasta niin kuin alussa, niin siksi mä ajattelin, että mä alan puhua tästä ja totuttaa yleisöä siihen, että hei, henkilöbrändäys se juttu, SlideShare se juttu, niin mut yhdistetään yhtäkkiä. Katleena pyytää mua Twitterissä, että hei, kirjoitaanko kirja tästä. Niin. Ja tavallaan se, että kun sitä tarinaa kertoo ja toistaa, että päättää, että sulla on tämä statementti, mä päätän tehdä näin, valitset ne sun omat kanavat, mitkä on mun kanavat, ei se ole pakko olla SlideShare, se voi olla ihan joku uusi kanava. Nyt Twitteriltä tuli toi live-striimausappi Periscope, se voi olla se, tai lähtee johonkin uuteen niin ottaa haltuun. Päättää se tulokulma ja tavallaan niin kuin, mä valitsin SlideSharein, LinkedInin ja Twitterin. Ja mikä tässä on huikeinta? Mä tein sen 2 vuotta sitten, niin kuin reilu 2 vuotta sitten. Mä latasin mun viraali CV:n, joka kanta mua vieläkin haukutaan täksi Supermaniksi, ei se mua haittaa. Mutta tässäkin oli niin kuin opettavainen tarina. Siellä itse asiassa siellä oli
2 kalvoa 39 kertoi minusta. Mä kerroin niin kuin muille ja yritin antaa. Käytin näitä niin kuin tämän päivän markkinoinnin juttuja. Mutta yhtäkkiä siitä on niin kuin, tästä, mä oon luonut niin kuin parissa vuodessa tästä ammatin itselle. Mä en tiedä, näittekö 190 000 kertaa katsottu diaesitys. 190 000 kertaa. Se on jo. Ja se on varmaan vanha luku. Se on vanha luku, joo. Niin. Se on 220 vai 210. Ja tavallaan se, että mä päätin, että mulla on niin intohimoa tehdä jotain ja mä halusin tavallaan tehdä jotain asioita aina vähän pikkasen paremmin. Ehkä se tulee mun luonteesta tai jostain. Eli mä aloin kehittämään sitä juttua. Eli tämä päätyi joskus sinne Slidesarin etusivulle silloin. Mä ajattelin, mä haluan tehdä sama uudestaan. No, niitä sitten alkoi tippumaan, kun alkoi tekemään sitä, että hei, että tää toimii. Mä oon sillä lailla ollut niin kuin, halunnut kehittää niitä, kokeilla, ettei arvaakaan mitä työmääriä noihin on mennyt, koska mä oon niin kuin, siellä on sellaisia juttuja, mitä ei niin kuin, ihmissilmä näe edes, että mitä mä oon hinkannut, että toimiks toi paremmin tai toi näin. Mutta siellä on tullut se, että mulla on 0,5 milli, toikaan ei varmaan enää pidä paikkaansa. Siellä on mä tätä tilaisuutta varten mä päivitin, siinä oli 15 000 silloin, mutta nyt on ton verran. Se tarkoittaa sitä, että mut löydetään ja Slideshare on nostanut mut Top Influencers-osastolle, että siellä on tosiaan NASAa ja Valkoista taloa ja sitten siellä on toi kaveri Raumalta. Nämä kanavat on tässä teille käsillä, niin mikä tahansa on mahdollista. Pietarsaarelainen kaupan kassa pomppaa tuosta noin Pocahontas videoilla niin kuin talk show, saa kansainvälisen levytyssopimuksen. Se on vaan siitä, että tulee ulos kaapista ja alkaa puhumaan jotain. Eli sitten mua alettiin pyytämään ensiksi niin työhaun vinkkipuheenvuoroja vaikka korkeakouluopiskelijoille ja jne. Mä tykkäsin, mä aloin kehittää sitä ja tässäkin, niin kuin, että miksi et sinä aloittaisi sitä. Mä yritän kannustaa näillä mun sisällöillä, että hei, ettei se sama. Ja vähän hauskuutta välissä. Itse asiassa nämä mun kalvosetit löytyy tuolta Slidesharesta luonnollisesti, ei kaikki, mutta tässä mä olin niin kuin sillä uuden elämän asteella ja mietin, niin mä teen tämän jutun ton uudestaan ja halusin vähän hakea niin kuin uutta suuntaa työuralle ja tämä oli se mun tapa tehdä. Ja listasin omat osaamisalueet, mitä mulla on. Eli esimerkiksi se, että mä oon ollut 7 vuotta pankkialalla, niin mä en mainitse edes sitä täällä. Ihan tarkoituksella, koska mä en halua enää pankkia. ei ole muuten luova ihmisen paikka. Ja näin. Eli tää oli mun tarina, niin kuin näin nopeasti kerrottuna. Teillä on niin kuin kanavat odottaa teidän omia tarinoita. Tämän roihun myötä niin pystytte sparrailemaan keskenänne, katsoa, että hei, mä keksin tällaisen, mikä sopisi mulle, minkä tyyppinen ihminen mä oon. Ei se pakko, että keksiä, että hei, mä oon Superman. En mä muista, mistä toi lähti, toi ehkä sukunime S:stä mutta se oli vaan niin kuin sillai, väkevät kansikuvat toimii tuolla noissa ympäristöissä ja visuaalisuus muutenkin on tämä päivä korostuva juttu. Tuolla handlella tai usernameilla mut löytää Twitteristä ja Instassa
Instasta ja mistä kaikista kanavista löytääkään. Hei, kysytkää. Mä halusin, että olette istunut niin hiljaa, niin jutellaanko tässä aika monta osaajaa, niin mun mielestä voisi vähän keskustella. Vai onko niin tyhjentäviä puheenvuoroja ollut, että ei herätä mitään kysymyksiä? Ainakin tästä tuli vähän semmoinen nolo-fiilis tuosta oman presentaation visuaalisuudesta. Tässä heti rima alkaa nousta. Pitäisi viedä meidän graafikolle. Muistatteko sitä vähän jeesaa? Joo. Joo, joku mulle on Twitterissä haastanutkin, että kyllä säkin vielä noita ranskalaisia käytät ja bullet pointteja ja näin on käynyt. Että nyt on niinku, kun näitä hinkataan 30-50 tuntia näitä, niin ei vaan niinku työelämässä ei oikein ehdi. Se on aika jännä. Joskus mä ajattelin, kun tuli Pretsi-esitykset, että se varmaan lähtisi lentoon, mutta kuitenkin tuo SlideShare tuntuu olevan enemmän se paikka, missä jaetaan. Että se ei ole se, että zoomataan. Että niinku, miksiköhän näin? Se on perinteinen vaan semmoinen niin yksi kuva. Niin. Joo, ja miksi sitten, niin jos ajattelette niin SEO-juttuja ja näitä optimointia, niin tämähän purkaa kaikki nämä avainsanat sinne, niin kuin, mitä se tekee löydettävyydelle, miten se linkkaantuu LinkedInin kanssa ja tällaiset jutut. Sä voit liittää sun profiiliin omia presentaatioita tai näin. Niin kuin, sillai, mun mielestä niin asiantuntijan löydettävyyden kannalta aivan olennainen kanava. Ihan semmoinen yksi kysymys. Tuolla oli eka, ettei käsi puudu. Keynote aina on käyttänyt ja Keynote on Steve Jobsille luotu ainoastaan työkalu, niin siksi se on mun mielestä aika täydellinen nyt, koska PPT on se tiedostomuoto meillä Drivella työn puolesta ja yhtiön alla niin käytän PowerPointia, ikävä kyllä. Ei, älä nyt viitti. Tästä voidaan käydä ihan taistelua. Käydään vaan. Tee pari parannusta. Ei vaan, sulla oli hyvännäköiset kalvot kanssa. Sulla on. Joo, eli siis mikä olisi sun mielestä tai sun mielipide, niin kuin, että mikä on sun suurin markkinoinnin juttu joskus 5 vuoden päästä? Niin, pystyttekö se kukaan sanomaan että niin pitkälle, että mikä voisi olla silloin, että jos haluaisi ennakoida? Tai 2 vuoden päästä, mutta niin kuin ei tällä hetkellä. Valistunut veikkaus, mun mielestä mennään niin kuin enemmän tuohon kännykkään. WhatsApp tulee niin rytinällä ja tällaiset niin kuin paikannusperusteiset jutut, niin kuin esimerkiksi miten löydetään niin kuin se, että yritys, että hei, tuossa kävelee potentiaalinen asiakas ohi, niin kuin älypuhelin pistää push-notifikaatio sille ja siellä niin kuin alhaalla on sitten tämä kaikki se asiakasdatan omistaminen. Se, että me tiedetään meidän asiakkaista ihan kaikki. Samaa mieltä ja siinä niin se iso ajuri, siinä on just tämä automaatio. Sä pystyt noita push-notifikaatioita lähettää silleen, että joku tyyppi istuu ja odottaa, että kun tulee joku notifikaatio. Vaikka se ehkä vielä 2 vuotta sitten on ollut ihan mahdollista ostaa sitä resursseja jostain Intiasta, mutta ei se nyt ostamaan. Vaan just se niinku megalomaisen ison niinku automaatiokoneiston luominen, joka niinku hallinnoi tuhansia tämmöisiä pikkutriggereitä. Ja tavallaan sen se tulee personoitua ja sillä että se on niinku se kuka omistaa sen asiakasdatan, niin se hallitsee sitä markkinointia. Niin ja se ajastaminenkin on aika tärkeää, että missä kohtaa. Kyllä. Mutta siinäkin tavallaan häipyy pikkuhiljaa nyt niinku se ihmisen arvo tai ihmisen niinku, tavallaan ihminen tässä yhtälössä, niin tekijän, siis markkinointi-ihminen tässä yhtälössä häviää, koska just tämä, että no okei, milloin meidän kannattaa lähettää se joku push-notifikaatio, että onko se niinku just 20 metriä ennen sitä kauppaa vai 20 metriä sen jälkeen vai vaikka niinku 100 metriä. Ja tavallaan siinä ei ole mitään järkeä, että joku siellä niinku arvailee, että no mun mielestä, että jos mä kävelisin tästä, niin mun mielestä toimisi paremmin. Se voi olla ehkä olla se niinku lähtökohta, mutta me mennään kohti sitä, että sulla on sit
myös niin kuin automaatio siihen, että se tekee tällaista niin multivariate-testingiä, että joka ikiselle ihmiselle se laittaa sen eri tavalla, kunnes niin kuin tilastotieteellisesti tiedetään, että se optimi on 17,5 metriä, ja sitten se päättää, että okei, nyt mä alan tekemään sitä aina näin. Ja ei sun tarvitse olla niin miettiä sitä markkinoijana, että mikä olisi se oikea. Sun pitää vaan osata johtaa sitä prosessia, että me päästään siihen, että jossain vaiheessa niin ollaan päästy siihen niin tilastollisesti niin järkevään vaihtoehtoon. No mikä sitten on markkinoijan rooli niin parin vuoden päästä, että jos tämä automaatio tulee ja kaikkea näin, niin kuin koneellistaminen niin sanotusti? Ymmärtää ja luottaa. Sehän se on, että jonkun pitää kuitenkin päättää, että okei, lähdetään tekemään tämmöinen push-notifikaatio, niin kun sä olet. Ja asiantuntijalle tulee se, että sä ymmärrät sen hyödyntämismahdollisuuden ja osaat viestiä sen niin kuin tavallaan asiakkaalle, joka ostaa sitä juttua. Sitähän te teette. Markkinoinnin myyntiä tarvitaan. Niin. Pitää myydä. Mutta vielä isompi tarve mun mielestä on niillä fiksuilla ihmisillä niissä ostajaorganisaatioissa, tietenkin nyt niin mun näkökulmasta se olisi ihanaa, jos siellä on niin rohkeutta lähteä kokeilemaan, että sen sijaan niin emmitään vuosi. Siis 5 vuoden päästä mä lyön vetoa, että meillä on Amazonin niin ruokakauppa viemässä SR-keskon niin markkinaosuutta. Ihan vaan sen takia, että ne niin empii ei lähde liikenteeseen. Eli tavallaan pitäisi olla rohkeutta vaan niin lähteä kokeilemaan. Sitten jos ei toimi, niin sitten fine. Mutta niin ei voida jäädä vaan miettimään, no ei tässä niin Suomesta ruoan verkkokauppa ei tule. Sitten se tulee ja sitten kaikki kuolette. Ja toi globaali ajattelutapa, että tavallaan kaikki digitalisoituu, kaikki globalisoituu. Eli mun väittämi on ollut tämä, että miksi mä pelaisin SM-liigaa, kun mä voin vetää NHL samalla. Siksi mulla on jenkkiyleisö on aika iso, ja jos mä haluaisin mennä esimerkiksi Piilaaksoon töihin, niin mä tietäisin ihan tarkkaan, mitä mä tekisin. Mutta siis kun sä kysyt tätä markkinoiden roolia, niin mun mielestä niin okei, pitää osata tekniikkaa, mutta pitää olla tarpeeksi hulluja pöliä ja niin kuin ehkä sit sitä rohkeutta innovoida uusia juttuja. Aivan, niin että se kehittäminen tapahtuu periaatteessa ihmislähtöisesti, eikä se kone kehitä itse itseään. Se on mun suurin pelko, kun sitten mennään mieltä aika bisnesalta. Niin ja kokeilee, vähän pöljäilee ja mitä sitten. Niin kuin muakin haukutaan tuolla, Allermedialta tuli, joka siis omistaa ton Dinglen, niin tuli lehdistötiedote, että Dingle nappasi yhden maailman kovimmista SlideShare-osaajista. Ja sitten tuli niinku kateelliset räksytti, että mikä SlideShare-osaaminen, että onko YouTube-osaajia tai no, ei mua haittaa, että siellä joku niin tekee markkinointia mun puolesta. Mulla olisi jatkokysymys tähän, eli sä kun sanoit, että siellä Jenkeissä niin henkilöbrändäys oli vähän liian yleistynyt, että siitä ei kannata blogata, ja sitten se oli vasta tulossa Suomeen siinä vaiheessa, niin mitä sä sanoisit, että mitkä olisi niin semmoisia jotain guruja tai organisaatioita tuolla ulkomailla, joita kannattaisi seurata, että saisi sieltä niin sit imettyä nämä uusimmat vaikutteet? No kyllä, niin en mä nyt suoraan osaa heittää, että mikä se on. Se määrittelee sen oman jutun. Talouselämässä oli aika hyvä startup-yrittäjä, mä en muista firmaa enkä nimeä, mutta oli hypännyt Tampereelta firmansa kanssa tuonne Silicon Valleyin ja hän harmitteli siinä, että siellä on 2 asiaa, mitä siellä tarvitaan. Että siellä on hyvä fyysinen kunto ja Twitter-tili. Eli sen niin tavallaan se presenssi. Että sä et pääse asiakastapaamiseen, ellei sulla ole niin järkevän määrä seuraajia, ellei sulla niin se sun digitaalinen olemus. Se on ihan sama tulee olemaan muutaman vuoden päästä työelämässä. Eli jos susta ei löydy minkäänlaista verkkopersoonaa, niin valitettavasti se kaveri, jolla on, vaikka olette samalla viivalla, niin se, jolla on parempi näkyvyys, niin se tulee ohi. Eli siksi sen luominen, sen oman verkkopersoonan luominen kannattaa aloittaa niin mielellään eilen. Mitä tapahtuu yksityisyyden suojaan 5 vuoden päästä, en minä tiedä. Puhutaan niin markkinoinnin näkökulmasta. Mun mielestä tapahtuu se, mitä
yksilötasolla tapahtuu just se, mitä yksilö haluaa tapahtuvaksi. Eli jos ei halua just, että mun tiedot, mun sijainti älypuhelimessa on, niin siis mähän hankin sitten vanha-aikainen puhelimen, taas mä otan älypuhelimen, mistä on sijaintipalvelut pois päältä. Mä en liity mihinkään kanta-asiakasohjelmaan. Jos mä perustan sosiaalisen median tilin, se on nimellä. Se riippuu mitä itse sinne laittaa. Joo, just noin. Siitä se on kiinni. Mutta sitten jos kertoo, sitten näitä, jotka kertoo kaiken. Siis tähän niin markkinan murros liittyy siihen, miksi perinteiset mediatalot niin tutisevat ja ovat niin pelokkaina ja levikit laskee, koska yksilöistä syntyy medioita. Eli me synnytetään live-kuvaa tai me twiitataan ja tavallaan meistä tulee blokkareita. Ei ole enää se Demi-lehtenä välttämättä ole se nuorten tyttöjen niin kuin mielipiteen muodosta, vaan se on joku blokkaaja, videoblokkaaja, soikku. Sitä ne seuraa, jotain instatiliin ne seuraa. Et siellä niin kuin yksilöistä alkaa tulla sellaisia pieniä medioita ja he ovat niitä tulevaisuuden rokkitähtiä ja tulevaisuuden niin kuin mielipidevaikuttajia. Voisin ehkä kommentoida tuohon yksityisyyden suojaan, että se on ehkä sellainen juttu myös, mitä vähän niin kuin vääristyy mediassa. Jos ajatellaan niin kuin markkinoinnin näkökulmasta, niin kyllähän se on niin, että sä liityt johonkin kanta-asiakasohjelmaan siksi, että sä luulet, että sä saat etuja ja palveluita. No sit kun mä katson, että mitä etuja ja palveluita mä saan Stockmannilta vaikka, tai Plussan kautta tai minkä tahansa, niin on ihan paskaa. Se ei nyt kiinnosta mua. Ihan vääriä tuotteita, mitä ne ehdottaa mulle. Ihan niin epärelevantista lemmikki, jotain tuotteita, että mulla ei ole lemmikkiä ja niin lasten jotain juttuja, mulla ei ole lapsia ja tämän tyyppistä. Niin se, että meillä on sitä dataa, niin se niin mahdollistaa sen, me voidaan tehdä tosi paljon parempaa niin palvelua. Se on niin asiakaspalvelu, että mulle tarjotaan mulle relevanttia silloin, kun se on niin kuin, myös hetkellisesti relevanttia. Mä en tarvii niin, tai käykääs Zalandossa vilkulees kenkiin, niin yhtäkkiä ne seuraa teitä niin kuin joka puolella. Facebook-sivut. Niin. Et se on tätä retargetointia. Joo. Koska se on niinku, se tulee vähän niin liiankin. Mutta just se, että jos mä oon antanut kaikki mun ostostiedot, vaikka Plussalle, aina swipaan, kun mä käyn siellä, niin tietää siis, nehän osaa niin laskea täsmälleen, että minä viikonpäivänä mä ostan kuinka monta rahkapurkkia. Eikö se voisi mulle palveluna tarjoa, että me tiedetään, että sä kuitenkin ostat nämä 3 rahkapurkkia torstaina, että voitaisko me niinku vaikka antaa sitä niinku 50 pinnaa niistä tai 10 tai niinku edes joku niinku muikka kassalla. Niinku, tavallaan kyllä se niinku tieto pitää käyttää myös siihen, että tehdään parempia asiakaskokemuksia. Eihän se ole mitään järkeä, että me kerätään niinku, roivun leirin tekijöiden tai leiriläisten sijaintitietoa ihan vaan niinku for the fun of it, niin kuin Plussan tai Jassa on tehnyt viimeiset 20 vuotta. Siis niillähän on teidän ostohistoriat niin 10 vuosien takaa, eikä ne edelleenkään tee niillä mitään. Eli pitää myös olla, niin kuin, että jos me kerätään dataa, niin me tulee sitten myös käyttää sitä johonkin fiksuun, joka niin kuin, tuottaa arvoa, eikä se ei tunnu kauhealta, että hyi, miksi sä ties musta tosta. Niin kuin, miksi ne ehdottaa mulle aina sipsejä perjantaisin? Mulla on tällaisia se tulee aina vaan sellaisia geneerisiä tarjouksia. Ei siinä tunnu vaan väliä, että sitä demokratiaa olisi esimerkiksi, koska vaikkahan voisi vaikka asiaa. Sitten mä luin kirjaa, missä just leikkausta esimerkiksi targetin. Nehän targetoi tosissaan Jenkeissä, jos ei tiedä, mitä target on, niin tosi tarkkaan. Sieltä tulee ihan niin myös paperiversio siitä, mitä kuponki sopii kerrottaa, että tietää, milloin on tulossa vaikka vauvaperheeseen. Niin ihan uskon, että niitä sitä ennakoi sitten tullaan säätämään. Se syy siihen on se rohkeus ja sitten oli tämä 75% rumaluku, minkä mä heitin. Se just tässä, että se on tätä sitä tutkia, mitä me varoittaa. Ahdistaa se, että jos kaikki seurataan ja parasta palkkaleivua, niin se voi yöllä mennä saunaan, kun se on kielletty. Laittaa, että millä niin aikuisena pitää päästä menemään. Tavallaan niin se ei olisi se on totta. Ja tämä on vähän kuin mutta siksi just pitää myös luvata, että okei, että me käytetään tätä vaan sun leirikokemuksen parantamiseksi, eikä anneta sitä turvalle sitä tietoa. Vähän niin kuin Facebook, että me tehdään sut kaikki, mutta me ei myydä sitä niin kolmansille osapuolelle vielä. Voidaan myöhemmin ehkä raportoida turvalle, että näin moni tosiaan kävi jossain muualla.
Joo. Me voidaan tehdä ravinteissa sellainen ominaisuus, jos ihminen lähtee kahvilasta, niin on ostanut vain vähän. Se on Joo, alkaa puuttua. Palaa takaisin. Joo. Hei, tässä oli mun puheenvuoro. En tiedä, saitteko jotain koppia, mutta niin, ja tarkoitus, tosiaan meillä on Dinglellä muutama sana siitäkin, niin on vähän sovittu, että pääsee pyörähtämään meillä, tai on sopimatta vielä, että mitään, mutta näkee siellä. Meitä on 50, mä oon 3. vanhin meillä, että aika nuorekas meininki, että itsekin niin kuin siinä yrittää pappa pysyy kyydissä ja näin, ja mahdollisuuksia on näin. Tuolla Pinon mun käyntikortteja saa ottaa, mutta Googlellakin löytää. Tämä on mahtavaa. Markkinointiakatemia tulee tekemään paljon yhteistyötä. Tämä on yhteinen intressi. Kaikkien osapuolten. Tämä on niin win-win-win juttu. Yes. Meillä on puoleen asti aikaa ja mä oon luvannut nopeasti puhua otsikolla 3 parasta latteutta sisällön tuotannossa. Mulla ei ole dioja ollenkaan. Mulla on tuossa tämmöinen pieni mielekartta, mistä mä katon mun vielä, jos tarvitaan tarkentaa, mutta mä otan tosta sitten kuvan ja laitan Twitteriin, eli saatte ikään kuin muistiinpanot. Mutta tämä mun otsikko 3 parasta latteutta sisällön tuotannossa liittyy siihen, että mä käytän itse Twitteriä tosi aktiivisesti. Nyt löytää sieltä nimellä @katleena. Ja Twitterissä kun on päivällä kirjoitan kirjaa ja olen Twitterissä välillä käyn katsomaan kuulumisia, niin sitten siellä raportoidaan jostain seminaarista. Jossain päin Helsinkiä tai ylipäätään jossain päin Suomea joku seminaari ja porukka raportoi live-rapoa ihan hulluna Twitteriä. Voi olla tänäänkin jotkut on laittanut live-rapoa Twitteriin, että niin siteeraa kaikkia makeita juttuja. Ja se mikä on joskus kurjaa live-rapossa on se, että oot kotona, luet Twitteriin, sit luet Guru XYZ sanoo. Ja sit siinä on latteus. Teekö semmonen, ole hyödyllinen. Sitten sä oot silleen, wow, en olisi selvinnyt ilman tätä tietoa, minä tiedän, ole hyödyllinen. Joten mun 3 latteutta, mitä mä aion tänään sanoa, mulla on täällä, ole mielenkiintoinen, ole hyödyllinen ja ole hauska. Katleena sanoi nämä. Mutta siis oikeasti nämä on ihan tavallaan hyviä vinkkejä. Hyödyllinen, mielenkiintoinen, hauska. Mutta ongelma on se, että miten sä teet tämän? Kaikki meistä tietää, kellekään nämä uutuuksia nämä, mielenkiintoinen, hyödyllinen, hauska. Tietenkin, jos me tuotetaan sisältöä someen, ihan sama onko se teksti, video, kuva, ääni, raita, tanssi, esitys, niin se olisi kiva, jos se olisi mielenkiintoinen tai hauska tai hyödyllinen tai vaikka niitä kaikkia. Mutta miten se tehdään, niin se on sitten se konkretia, mikä jää tosi usein niistä live-rapoista puuttumaan. Joten mulla on nyt konkreettisia vinkkejä näihin. Ja otetaan muutama. Mistä me aloitetaan? Tästä ole mielenkiintoinen kohdasta vaikkapa. Niin jokainen meistä on erilainen yksilö. Tietenkin, tämä on itsestäänselvä asia. Suomessa on 5,3 tai 5,4 miljoonaa erilaista yksilöä. Niin minkä halvatun takia niin kaikilla kirjanpitäjillä on ruskea neuletakki ja kaikilla tilikonsulteilla, niin verokonsulteilla, niillä on liituraitapuku kaikilla. Tai sitten kaikki, jotka on sellaisia elämäntapataiteilijoita, niillä on sellainen virkapitsimekko, teettekö se on pitkä batiikki värjätty. Et niin kun, jos me ollaan uniikkeja, niin miksi kuitenkin löytyy niin hirveästi jotenkin samankaltaisia ihmisiä? Tiedättekö te ilmiön? Että on sellaisia ihmisiä, että voi halua, että on taas yksi tommoinen kirjanpitäjä ja niitä on 500 muuta. Ja jos olette ikinä istuneet kirjanpitäjäseminaarissa tai insinööritapahtumat, voi juman kekka, kun 50 miestä vaaleansinisessä kauluspaidassa, sitten siellä on yksi nainen seassa, jolla on vaaleansininen kaulustakki. Tai mikä ne ole paita. Ja siis tällaisia me ollaan. Ja me ollaan kuitenkin uniikkeja yksilöitä. Ja mun vinkki siihen, että kuinka olla mielenkiintoinen, tarkoittaa sitä, että meidän pitää kertoa, millaisia me ollaan oikeasti persoonina. Ja meidän pitää etsiä vaan semmoinen kombinaatio, jota muilla ei ole. Itsestämme se kombinaatio pitää löytää. Ei siis tarvita sille, että mennäänkin niin luonteenpiirret kauppaan ja poimitaan sieltä pari piirrettä, että nyt mä oon tästä eteenpäin, mä oon tosi hauska ja seksikäs, koska poimin ne tuolta. Vaan itsestämme ne poimitaan. Ja jos mä nyt ajattelen itteeni, mä oon hämeenlinnalainen perheen äiti,
Meillä on 2 lasta ja koira, omakotitalo, on viestinnän alalla. Ei ole niin mitään kummaa. Viestinnän alan ihmisiä on ihan pirusti. Ja sitten mä sanoin, että sit mä oon hyvä viestimään. No niin, yleensä ne viestinnän alan ihmiset on hyviä viestimään, sekä ei ole yhtään mitään. Mutta meidän pitää katsoa semmoinen uniikki kombo, joka lähtee meistä itsestämme. Mitkä on ne persoonan piirteet, jotka erottaa meidät? Tai harrastukset, missä tykätään. Ja mä itse, mun blogihan on siis Ei ole totta, nimeltään ei ole totta.fi. Käsi ylös, kun on lukenut Ei ole totta. Joo, viisaita yksilöitä täällä paikalla. Niin, mähän olen kertonut mun harrastukset. Ne, jotka on lukenut, tietää tietenkin partio, mutta mikä on mun toinen harrastukseni, mistä mä puhun aina silloin täällä blogissa. Sukkahousut. Kyllä joo, sukkahousut ja viikinkimiekkailu, kyllä. Mä harrastan viikinkimiekkailua ja mun sukkahousut hajoaa. Brändiä. Onko se niinku lähtenyt jotenkin lapasesta, että kaikki jotenkin liikkuvat niinku sukkahousut? Siis tää on juuri näin, on halvattu lähtenyt lapasesta täysin. En mä itse valinnut, mikä olisi hyvä henkilöbrändi. No hei, sukkahousujen rikkominen on semmoinen, mitä muut ei tee, vaan se tulla lähti vaan lapasesta. Ja eilen taas hajosi yhdet, voi jestas. Mut joo, ja nyt sitten se, minkä takia asiakkaat mut ostaa, niin mulla on siis oma firma, mä oon yksin ainoa ihminen mun firmassani, mulla on osa-aikainen assistentti ja sitten mulla on projektipäällikkö, joka on alihankkija. Mä teen semmoisen vähän alta 200 000 € vuodessa liikevaihtoa, myyn itseäni 200 000 € käytännössä. Joskus käytän alihankkijan kouluttajia, markkinointibudjetti 0. Niin ei yksikään, joka ostaa mut, ei se osta sen takia, että me halutaan tänne partiolainen, tai me halutaan tänne viikinkimiekkailija, tai me halutaan joku, joka rikkoo sukkahousuja. En usko. Mutta pointtina onkin se, että kun meillä on tämä oma uniikki kombomme, joka mulla on vahingossa tullut rikki näistä sukkahousut, mutta mä oon Suomen ainoa viestintäasiantuntija, joka harrastaa partiota ja viikinkimiekkailua. Tai jolla on rastat, sekin on itse asiassa aika hyvä erottautumistekijä. Niin ne toimii muistijäljen jättäjinä. Ja sitten kun ihminen, jos hän tarvii viestintäalan koulutusta, jos hän tarvii jotakuta, joka opettaa bloggaamaan tai opettaa käyttämään Twitteriä, niin hän miettii, että se oli se tyyppi, ottakaa mikä se on se rastat ja sukkahousut tyyppi. Ja toisaalta se on se Katleena. Eli saatteko kiittää sitä? Se uniikki kombo aiheuttaa vaan sen, että mä jään paremmin mieleen. Ei mun taidot ole yhtään sen kummosemmat kuin kellään muullakaan viestinnän kouluttajalla tai bloggaajalla tai Twitter-kouluttajalla. Mutta tämä, eli se latteus ole mielenkiintoinen ja se konkreettinen neuvo, mikä seuraa tästä on kasaa omasta persoonallisuudestasi tietoisesti ja välillä vähän vahingossakin semmoinen kombo, mitä ei ole muilla. Ja se toimii muistijäljen jättäjänä, jonka jälkeen te erotuttu persoonana, erotutte muista saman alan toimijoista. Tämä on, suosittelen tekemään näin. Ja tosiaan, vaikka olisi opiskelut vielä kesken, just niin kuin Jarkko sanoi, että henkilöbrändin luominen kannatti alkaa jo eilen. Eli kannattaa luoda someprofiilit saman tien, eikä ajatella sille, että sitten kun minä olen valmistunut, niin sitten minä teen tämän. Tiedetään, että siis moni asia elämässä on tämmöinen, joku lastenteko. Sitten kun mä oon valmistunut, mä teen lapsen. Ja sitten kun mä oon työelämässä 5 vuotta, mä teen lapsen. Ei kun sitten kun me ollaan ostettu uusi talo, mä teen lapsen. Ja sitten yhtäkkiä se homma onkin mennyt ohi. Tehkää saman tien profiili, jos siis haluatte. Tai lapsi. Ihan profiilit lapsen. Mutta sitten hei, toinen kohta oli tämä ole hyödyllinen. Kuinka me ollaan hyödyllisiä. Niin kertokaa somessa, miten tehdään asia X. Ja se asia X on jotain, mitä te osaatte tehdä. Se voi olla siis alkaen siitä, että näin tehdään ranskanletti, ja te videoitte, katsokaa näin tehdään ranskanletti. Tai näin vaihdetaan polkupyörän sisäkumi, tai näin vaihdetaan viemärin hajulukko, tai näin luodaan Twitter-tili, tai näin suunnitellaan tapahtumamarkkinoinnin kaava. Ja tämän te voitte tehdä joko videoina, te voitte tehdä blogipostauksina, siis teksteinä, te voitte tehdä slideshare-esityksinä. Pääasia, että te neuvotte ihmisiä, miten tehdään asia X. Eikä tarvitse yhtään huolehtia siitä, että no, joku muu on neuvonut jo. Mä löysin jo YouTubesta, siellä on näytetty jo tämä polkupyörän sisäkumivaihto vuonna 2008. Ei mun tarvi enää. Niin kyllä tarvii. Google tykkää uudemmista sisällöistä enemmän kuin vanhoista. Ja oleellista, että teette niitä sisältöjä siitä, mihin te haluatte profiloitua. Mun nyt lähiaikoina tämmöinen aika luettu vinkkipostaus oli tämmöinen, että
näin saat itsellesi tahdon profiilikuvan. Silloin kun oli tasa-arvoinen avioliittolaki äänestyksessä eduskunnassa, niin moni ihminen halusi vaihtaa tahdon profiilikuvan. Niin tosi moni tuli mun blogiin katsoa ne ohjeet, miten se luodaan. Ja toinen, miksi mun aika luettu, en usko, että kukaan teistä, nyt saa pisteen, jos joku on lukenut tämän postauksen. Tämä ei ole totta blogista, tämä on Keskiaika-blogissa, Hämeenlinnan Keskiaikayhdistyksen blogista. Kuinka teen itselleni viikinkikilven? Käsi ylös, jos nyt joku on lukenut viikinki. Ui! Otin kyllä vähän tyymiä, mutta hienoa, että olette lukeneet. Joo. Ja siis se on nyt levinnyt viikinkimiekkailuharrastajien keskuuteen. Jes, siinä on ohjeet, kuinka tehdään viikinkikilpi. Niin olkaa hyödyllisiä kirjoittamalla ohjeita. Ja sekin oli mun elämäni ensimmäinen viikinkikilpi. Mä opettelin sen nyt vaan, mä olin saanut suulliset ohjeet. Mä kuvasin vaan joka vaiheen, valokuvasin ja kirjoitin. Ja nyt, jos joku haluaa tietää, miten tehdään viikinkikilpi, niin se löytyy Hämeenlinnan Keskiaikayhdistyksen nettisivuilta. Tarpeellinen tieto, koska siis kukaan ei tarvitse viikinkikilpeä elämässänsä. Moni tarvitsee. Sitten se kolmas oli tämä siis, ensimmäinen oli ole mielenkiintoinen, toinen oli ole hyödyllinen ja kolmas on tämä ole hauska. Ja harva ihminen oikeasti on täysin huumorintajuton. Et jotenkin vaan silleen, en naura. En vaan naura millekään. Mikään ei mua huvita, mä en ole hauska. Jos on semmoinen olo, niin sitten ei tarvitse olla hauska. Mutta jos on semmoinen olo, että olen joskus nauranut elämässäni ja olen huomannut joskus jotain huvittavia asioita, niin sitä kannattaa tuoda myös sinne verkkoon. Koska viihdyttävyys on semmoinen tekijä, millä perusteella ihmiset jakaa asioita. Ja yksi vinkki, miten voi olla hauska. Mä ehdin antaa 2 vinkkiä. Toinen vinkki on tämmöinen, että kerrotaan rohkeasti semmoinen oma nolosattumus, mikä on käynyt. Semmoinen juttu, mikä teille on käynyt, mikä te voisitte kertoa just työpaikan saunaillassa tai kotona perheelle tai kertoa kavereille, että ette usko mitä kävi. Ja sitten kerrotte sen. Laittakaa se, kertokaa se. Voitte kertoa Facebookissa, jos se on pieni lyhyempi tarina. Ihan tosi lyhyt menee Twitteriin. Jos se on blogipostauksen arvoinen tarina, niin mikä ettei. Mutta kertokaa ihmisille hauskoja tarinoita. Ne tykkää niistä. Mun tämänpäiväinen ihan hauska sattumukseni oli tällainen. Mä olin asiakkaalla, joka tuli Helsinkiin jo vähän aikaisemmin ja olin asiakkaan luona sitten asiakkaan toimistolla palaverissa. Ja mun asiakas kysyi sitten, että mikä mun aikataulu on. Ja mä sanoin, että mun pitää 45 minuutin päästä olla töölössä. En mä nyt osannut arvioida paljon, kun menee töölöön, mutta siis että suurin piirtein. Sitten asiakas oli silleen. Sitten mä katsoin sen ilmettä, mä olin silleen, ollaanko me nyt töölössä? Asiakas oli silleen, ollaan. Hyvä, kiitos tästä tiedosta. Siis tämmöinen sattui mulle tänään, niin mä kirjoitin sen Facebookiin, ihan hauska tilanne. Mä olin siis tuossa naapurikorttelissa Suomen yrittäjien toimistolla, mä en tiennyt olevani töölössä. Ja sitten kun mä googlasin, että missä on Töölönkatu 55, niin jaa, tosiaan matkaa 75 metriä. Ja mä olisin oikeasti ottanut taksin, ellei tätä keskustelua olisi tullut. Mä olisin ottanut taksin tuosta naapurikorttelista tähän, kun mä tiennyt, että Mannerheimitie 76 on Töölöä. Mä tunnen täältä mitään paikkoja. Toinen vinkki, olla hauska. Niin ihmisen aivot yleensä nauraa yllätyksille. Ja yllätys tarkoittaa sitä, miten itse stand-up-koomikot rakentaa juttunsa. Ne rakentaa jonkun tietyn mallin, ja meidän aivot luulee, että näin se tekee kohta, ja sitten se yhtäkkiä tapahtuu joku mutka, ja se on se mutka, mille me nauretaan. Ja tämä menee esimerkiksi näin, että ensin vaan ollaan näin, sulla on näin, sulla on näin, ja sulla on täällä muutama oli silleen, hihi. Oli taas hassu ilme. Ja mä en tehnyt mitään muuta kuin sen, että teidän aivot oletti, että mä hymyilen ja hymyilen ja hymyilen, ja sitten tee jotain muuta. Niin yllätyksellisyys on se, mihin tosi usein perustuu huumori. Eikä mä tarkoita siis se hassu ilme. Tai mä luulen, että tämmöinen vloggaaja ei ehkä menesty, jos sen kaikki videot perustuu tähän, että ensin se on, jos lopussa tekee hassun ilmeen. En tarkoita sitä, mutta tämä voi tapahtua sanallisestikin. Esimerkiksi sanallisesti tyylikeinon muutos on yksi tapa tehdä tämä sama ilmiö. Jos mä esimerkiksi parodioin lakikieltä ja mä sanon, että, tai konsulttijargonia, sitä on vielä kivempi parodioida sellaista liikejohdon konsulttia, agendan määrittelemiseksi ja strategian eteenpäin viemiseksi meidän pitää jalkauttaa joukkomme ja vittu jotain lisää. Ja siinä tulee se
Kun mä oon yhtäkkiä muuttanut tyylilajia. Mä oon ensin puhunut konsulttikieltä, sitten mä oon yhtäkkiä mennyt alatyyliseen kiroiluun. Niin tää on siis pieni yllätys loppuun, niin se yleensä ihmisten mielestä on hauskaa. Eli tää on toinen keino, mitä voitte käyttää. Tai mitä tahansa muuta huumorilajia, mistä tykkäätte. Mut hei, kello on nyt 16.30. Tämä on ollut ensimmäinen Roihun markkinointiakatemian työnäyte. Tällaisia me olimme tänään ja katsotaan millaisia me olemme ensi kerralla. Hei, millaisia fiiliksiä on nyt? Nyt olisi tosi kiva kuulla. Mahtavaa. Tosi hyvä. Hei, todella hyvä. 20 000. Miten muut? Mä ilmoittauduin tänne puoli tuntia ennen kuin tää alkoi. Tosi hyvä fiilis. Mahtavaa! Mahtavaa. Mä tykkään hetken lapsista. Todella hyvä. Joo. Itsellekin oli sama, että ei oikein saanut tietää, mitä odottaa, ja sitten oli jotenkin silleen, että no mennään nyt katsomaan, ja sitten jotenkin tulee se innostus ja silleen, että no niin, että saattaa niin syntyä keskustelua ja just semmoista, että kasvattaa sitä omaa innostusta, että ei vitsi. Tai just puhuttiin siitä, just kun itsekin opiskelee markkinointia, on niin samaa mieltä, että joo, että se yliopistoelämä, että siinä ei ole mitään sellaista käytäntöä ja että se on niitä samoja strategian malleja ja markkinoinnin malleja, että niitä vaan opetellaan päntätä, eikä siinä ole mitään siihen todellisuuteen mitenkään kytkeydy, niin siis siitä mä oon ihan samaa mieltä, että kyllä sitä pitäisi olla enemmän. Joo. Ja tämä on se, mitä mä toivon, että markkinointiakatemiassa pystytään tekemään, pystytään tuomaan aito työelämän kokemus. Ja mun mielestä eikö olisi hyvä tavoite myös se, että Aalto-yliopisto pyytää meitä suunnittelemaan heille markkinoinnin kurssin esimerkiksi. Kyllä, olisi todella. Mun mielestä tason pitäisi olla sitä. Joo. Missä kohtaa tulee tästä alasta professuuri? Niin. Saisi tulla. Saisi tulla. Joo. Sä oot askeleen lähempänä, kun sä oot rehtori. Kokonainen koulu. Joo, mieletöntä. Ei kysäisi Twitteristäkin kommentteja kanssa, koska jos olisi siellä porukkaa livenä, niin kysytään. Joo, onko... Ole hyvä. Niin, se mikä mun mielestä Kartoissa on parasta, on just se, että tehdään yhdessä ja kokeillaan asioita. Musta on huikeeta, että monet niin sellaiset tyypit, mitä nyt näkee työelämässä ja seuraa niitä, ketä on ihailen, niin ne on usein ihan partiolaisia. Ja mä ajattelisin, että musta se on niin hienoa, että tähän just sen harrastuksen, niissä niin nuoret voi oikeasti oppia, niin tehdään sitä nyt myös niin tätä markkinointia. Ja tätä, että tässä oppii ja sitten tehdään vielä huikea leikki. Niin. Musta se on hienoa. No mahtavaa kuulla. Mä oon samaa mieltä. Mun mielestä tämä on todella hienoa. Hei, tosiaan kameralle vielä sanottuna, ne jotka on live-striimissä, niin voi laittaa kysymyksiä Twitterissä, voi laittaa osoittaa esimerkiksi mulle, @Katleena, tai sitten sinne tämän tapahtuman Facebook-sivuille, missä on tämä Markkinointiakatemian kickoff, niin sinnekin voi jättää kysymyksiä. Ja meidän on varmasti aika lopettaa, Viivikin joutuu jo karkaamaan seuraavan, ettei mennä ihan hirveästi yliajalle. Mutta hei, täällä on nyt sitten rekrytoijat käytettävissä. Ja mäkin tässä hengaan, mun lähtee juna vähän yli tasan, mä oon tässä varmaan vartin 20 minuuttia, niin jutellaan ja tutustutaan. Olisi kiva vielä ihan henkilökohtaisestikin vaihtaa muutama sana kaikkien kanssa. Yes. Kiitos. Vilkutetaan kameralle vielä. Kiitos suuresti Katleena, kiitos Emma, kiitos Jarkko, kiitos te, jotka tulitte ja kiitos meidän huiput markkinointi- ja